Hyvät kutsuvieraat ja suuri yleisö, minulla on ilo toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tänne Kerttu Saalasti -seminaariin, upeaan syksyn väreissä kylpevään Nivalaan. Tämän 12. kertaa järjestettävän seminaarimme aiheena on kestävää kasvua alueellisesta erinomaisuudesta. Tulemme tänään oppimaan lisää siitä, miten alueellinen kilpailukyky, yritysten kasvutekijöiden alueellinen merkitys sekä alueellisuuden erinomaisuuden hyväksi tehtävä tutkimustyö näkyvät arjessamme ja kuinka ne muovaavat tulevaisuuttamme. Tämän tapahtuman järjestää Oulun yliopiston alueellisen erinomaisuuden tutkimusryhmä REX yhteistyössä Kerttu Saalasti -säätiön, Nivalan kaupungin ja Nivalan teollisuuskylän kanssa. Minun nimeni on Simo Kekäläinen ja toimin tänään tämän tapahtuman moderaattorina. Haluamme myös, että te, arvoisa seminaariyleisö, osallistutte aktiivisesti keskusteluun. Tämän voitte tehdä Twitterissä käyttämällä hashtagia Kerttu Saalasti -seminaari. Tervetuloa vielä kerran teille kaikille mukaan. Mutta nyt, arvoisat seminaarivieraat, minulla on ilo kutsua Kerttu Saalasti -säätiön asiamies ja Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutin johtaja, professori Matti Muhos, avaamaan virallisesti tämän seminaarin järjestäjien puolesta. Tervetuloa, Matti Muhos. Arvoisa ministeri, hyvät seminaarivieraat, olette lämpimästi tervetulleita Kerttu Saalasti -seminaariin. Seminaarin otsikko Kestävää kasvua alueellisesta erinomaisuudesta on todella osuva Kerttu Saalastin nimeä kantavalle seminaarille. Opetusministerinä Kerttu Saalasti teki poikkeuksellisen merkittävää työtä alueellisen tasa-arvon edistämiseksi. Yhtenä sen työn merkittävistä seurauksista Oulun yliopisto perustettiin vuonna 1958. Kerttu Saalasti korosti toimeliaisuuden ja yrittäjäasenteen merkitystä. Nämä ovat alueiden jatkuvan uudistumisen ja kestävän kasvun keskeisiä elementtejä, joita kannattaa edistää. Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutti on saanut alkunsa tarvelähtöisestä ideasta ja unelmasta, mutta rakennettu yrittäjämäisesti ja määrätietoisella työllä. Instituutti on yli 20 toimintavuotensa aikana kasvanut valtakunnalliseksi ja kansainväliseksi uuden tutkimustiedon tuottajaksi sekä osaamisen edistäjäksi. Instituutti tuottaa tietoa mikroyrittäjyyden, tulevaisuuden tuotantoteknologioiden ja alueellisen erinomaisuuden näkökulmista. Instituutti vastaa mikroyrittäjyyden tutkimuksen ja koulutuksen valtakunnallisesta tehtävästä, ja tämä valtakunnallinen tehtävä mahdollistaa pitkäjänteisen työn kestävän kasvun keskeisten kysymysten ratkaisemiseksi. Tuottamamme tutkimukseen perustuva verkkokoulutus on ainutlaatuista sekä Suomessa että kansainvälisesti. Kansalliset ja kansainväliset rahoittajat ovat nähneet tutkimusteemamme merkittävinä. Kerttu Saalasti -instituutti koordinoikin yli 30 projektia osatoteuttajana ja päätoteuttajana. Näitä ovat rahoittaneet ja rahoittavat muun muassa EU:n tutkimuksen puiteohjelmat Horizon Europe, Business Finland, Suomen Akatemian strateginen tutkimusneuvosto, rakennerahastot sekä eri ministeriöt, yritykset, kunnat ja seudulliset toimijat. Seminaarin aikana pääsemme tutustumaan valtioneuvoston ja Oulun yliopiston rehtoraatin puheenvuorojen sekä asiantuntijapuheenvuorojen ja paneelikeskustelun kautta siihen, kuinka aluetasolla rakennetaan kestävää kasvua. Ja pääsemme tutustumaan konkreettisiin esimerkkeihin alueellisen erinomaisuuden tutkimusryhmän toiminnasta ja tuloksista. Tänään julkaisemme myös Kerttu Saalasti -palkinnon ja 3 merkittävää lahjoitusta mikroyrittäjyyden lahjoitusprofessuurikampanjaan. Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan ja sen seuraukset haastavat alueita ja yrityksiä. Mikroyritykset ovat kestävän kasvun ja jatkuvan uusiutumisen kannalta keskeinen yritysjoukko. Keskeiset toimialat, joilla mikroyritykset toimivat, ovat maa-, metsä- ja kalatalous, rakentaminen, logistiikka, kaupan ja palvelun alat ja teollinen tuotanto.
Mikroyritykset toimivat puskurina kriiseissä. Esimerkkinä vuonna 2020 koronapandemian keskellä mikroyritysten henkilöstömäärä kasvoi 12 000 samanaikaisesti, kun sitä suurempien yritysten henkilöstömäärä laski 40 000. Lisäksi mikroyrityksessä työskentelevien osuus kaikista työikäisistä kasvoi, yritysten perustamistiheys kasvoi ja mikroyrityksiin työllistettiin aiempaa enemmän. Toimivat markkinat ja kilpailukykyinen talous ovat myös huoltovarmuuden perusta. Mikroyritykset on tärkeää pitää mukana tätä koskevassa keskustelussa ja kehittämisessä. Tätä perustelen myös näillä mikroyritysten yleisimmillä toimialoilla. Ne ovat kestävyyden kannalta aivan keskeisessä asemassa. Myös tulevaisuuden uudet avaukset ovat tämän päivän mikroyritysten varassa. Niihin kannattaa panostaa muutoksen keskellä. Olette kaikki tervetulleita mukaan mikroyrittäjyyttä ja yrittävää kulttuuria edistävään yhteistyöhön. Antoisaa seminaaria. Kiitoksia professori Matti Muhos näistä lämpimistä tervetulosanoista ja kuten sanoit, erittäin mielenkiintoinen iltapäivä on tänään luvassa. Seuraavaksi kuulemme seminaarin avauspuheenvuoron. Valtiovallan tervehdyksen meille tuo Suomen valtiovarainministeri ja keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko. Valtiovarainministeri Saarikko avaa tilaisuutemme puheenvuorollaan seminaarimme aiheesta kestävää kasvua alueellisesta erinomaisuudesta. Tervetuloa valtiovarainministeri Annika Saarikko. Hyvää puolta päivää seminaarin osan ottajat, hyvä yleisö ja kiitos kutsusta mukaan tämän tärkeän aiheen äärelle. Aihe, joka tuntuu oman arvopohjaan luontevalta. Minun täytyy kertoa teille tähän alkuun, että minua niin valtavasti viehätti tämä tapa laittaa otsake tilaisuudelle, joka järjestetään siis nyt jo todellakin 22. kerta. Ja nyt valittu teema niin kuin lähtee juuri oikealle polulle puhuessaan alueellisesta erinomaisuudesta. Ei siis alueiden erilaisuudesta tai alueiden hyvyydestä, vaan kertakaikkisesti siitä, miten erinomaisia asioita. Ja se on meille suomalaisille niin kuin pikemminkin taipuvaisia olemme siihen, että vähättelemme tai niin kuin viittaamme kintaalla tai ainakin niin kuin asiaan kuuluu, ettei nyt liikaa itsestämme vaan numeroa tehtäisi. Mutta täällä tehdään numero nyt ihan oikeasta asiasta. Juttelin nimittäin aamupäivällä yhden yrittäjän kanssa. Hän oli tuolta etelästä ja rakennusalan yrittäjä, joka työllistää useita kymmeniä ihmisiä. Ja hänen lähestymistapansa oli, että no onhan tässä nyt jotain pikkusen yritelty. Ja mä sitten mä totesin, niin, mutta eikö yritys ole aika menestynyt? No onhan sitä 28 vuotta yritetty. Mä sanoin, no eikö se ole aika hienoa, että firma on edelleen pystyssä? No onhan se. Onhan siinä nyt tietysti jotakin. Mutta eikö muutama ihminen ole tullut työllistettyä? No tälläkin hetkellä muutama kymmenen. Tärkeintä, mitä tästä seminaarista voimme jättää niin kuin itsellemme muistijäljeksi, on tapa asennoitua ja suhtautua. Turha vaatimattomuus pois alueilla ja yrityksillä, niin kuin meissä jokaisessa ihmisessä, on jotakin erinomaista ja ainutlaatuista. Kiitos siis lähestymistavasta asiaan. Se jo itsessään valaa tulevaisuuden uskoa, koska paljolti yritystoiminnan onnistumisessa on totta kai kysymys olosuhteista ja taidosta, mutta talous ja menestys on paljolti myös psykologiaa suhdanteiden keskellä. On tärkeää ponnistaa alueellisista lähtökohdista käsin, ikään kuin ottaa annettuna ne olosuhteet ja sitten tehdä niiden keskellä se, mitä parhaaksi näkee. Ja yksi annettu olosuhde on, niin kuin kaikki tiedämme ja johon jo ehdittiin viittaamaan, hyvin poikkeukselliset kriisistä toiseen eläneet olosuhteet viimeisten vuosien aikana, jotka on vaikuttaneet meidän kaikkien elämään, se on vaikuttanut seutukunnan elämään täällä, se on vaikuttanut Suomeen ja se on vaikuttanut koko Eurooppaan. Tämän hallituskauden kohdalle on osunut koronakriisi, Venäjän aloittama hyökkäyssota, pohjalla on ilmastokriisi ja nyt aivan viimemmäksi me ratkomme inflaatiota ja keskustelua suomalaisesta työvoimapulasta vaikkapa sote-sektorilla.
Olemme joutuneet myös tekemään hyvin periaatteellisia ja vaikeita ratkaisuja valtion roolista. Me ja monet muut Euroopan maat valitsimme polun, jossa koronan keskellä valtio otti iskuja vastaan yritysten, kuntien ja kansalaisten puolesta. Se oli valinta, jonka rohkenimme tehdä luottaen siihen, että pandemia on historian saatossa vaikea ja vakava kulkutautien ilmiö, joka kuitenkin niin kuin tuntee päätepisteensä. Näin meillekin kävi. Me opimme elämään koronan kanssa ja tehkäämme kaikkemme, että rajoitusten vaikeat ajat eivät enää koskaan palaisi meidän elinaikanamme. Sellaista kai emme kuitenkaan voi vannoa, toisinkin voi käydä. Sitten Venäjän hyökkäyssodan alettua jouduimme arvioimaan, miten Suomen on reagoitava, kun oma naapurimaamme 1300 kilometriä yhteistä rajaa ei osoittautunutkaan millään tavoin luottamuksemme arvoiseksi. Joudumme ratkomaan vahvana valtiona, itse asiassa valtion keskeisintä perustehtävää, itsenäisyyden turvaamista, ja päätimme sijoittaa merkittävästi yhteisiä veronmaksajien euroja, myös velkarahaa puolustuksemme varmistamiseen. Valtiota on totisesti tarvittu ja kaivattu. Oikeastaan tärkeämpää tehtävää valtiolle en voisi kuvitella kuin ne, jonka äärellä olemme joutuneet. Koronassa suljimme Suomea turvataksemme henkeä ja elämää, ja viime keväästä lähtien olemme paneutuneet isänmaallisilla otteilla uudella tavalla maan turvallisuuteen. Mutta sitten on myös todettava ääneen se, että ei loputtomasti valtion kassa kestä. Me olemme pieni maa, vientivetoinen maa, yritysten pärjäämisen varassa elävä maa, jonka väestön huoltosuhde on onneton. Siksi sille asialle on samalla tehtävä jotakin, puhumattakaan talouskasvun ja yritysten edellytyksistä, jotta tämän kaltaiselle politiikalle jatkossa on mahdollisuuksia ja tilaa. Ratkaisut ovat olleet poikkeuksellisia, niin kuin aikakin. Ja yksi niin kuin avaussanoissani niin kuin teille pohdittavaksi jätettävä teema, jota toivottavasti keskustelut sivuavat, on, mikä on valtion rooli? Miten niin kuin ymmärrämme valtion tällaisessa ajassa, kun tuota pikaa eivät vain kansalaiset, vaan kohta myös yritykset kysyvät meiltä, miten näihin kohtuuttoman koviin sähkölaskuihin vastaavat yritykset, ei pelkästään kotitaloudet, sähkösopimustensa kanssa. Nämä tähän asti tehdyt ratkaisut, niiden ydin on ollut vahvistaa ja varmistaa kokonaisturvallisuutta. Ja sitten samanaikaisesti osa turvallisuutta ja sen kokonaisuutta on valtio, jonka talous on kunnossa. Vain vahva talous on kokonaisturvallisuuden tae. Tässä ristiallikossa olemme joutuneet viime vuosina painimaan. Ratkomaan niitä asioita, jotka ovat tulleet sylimme maailman ilmiöinä ja pahuutena, ja sitten toisaalta varmistamaan, että tässäkin ajassa tämä läpi purjehtii kanssamme suomalaisten yritysten joukko, joka selviää näidenkin aikojen keskeltä. Juuri nyt tilanne on siinäkin suhteessa hyvin epävarma. Toisenlainen kuin koronan keskellä, nyt riivaava ilmiö on inflaatio ja hintojen nousu ja energiakriisi ja oven takana kolkuttava taantuma. Näistä asioista, hyvät kuulijat, muutamasta vielä hiukan tarkemmin. Sodan vaikutukset, niin kuin kaikki te hyvin hahmotatte, näkyvät meille ei onneksi aseina ja menetettyinä ihmishenkinä, vaan sodankäynnin muina muotoina, joista energia on kaikkein ilmeisin. Energiahintojen nousu vaikuttaa ruoan hintojen nousuun ja inflaatio on koko Euroopassa suurta. Samalla talouden näkymä on sumea. Tämän tilaisuuden kanssa samoihin aikoihin valtiovarainministeriö julkistaa oman kansantaloudellisen ennusteensa ja käyttää aiheesta puheenvuoron poikkeuksellisen sumeissa olosuhteissa. On erittäin vaikea ennustaa, mihin suuntaan sota kääntyy tai miten esimerkiksi eurooppalainen päätöksenteko lopulta toimii sähkön hintaa yhdessä tasatessamme ja sen alentamiseen pyrkiessämme. Me tiedämme myös, että kaiken kriittisen ytimessä on maakaasu, jonka toimitusten häiriintyminen Euroopassa voisi ajaa koko vientimarkkinamme myös Suomessa taantumaan. Paljon on kiinni nyt Saksasta. Euroopan keskuspankki niin ikään tekee omia ratkaisuja rahapolitiikassa, ja me tiedämme jo nyt, että korkoja on kiristetty. Se on ollut pyrkimys hillitä inflaatiota ja hintojen nousua, mutta sillä on seurauksensa sekä valtion koroille että kotitalouksille ja ostovoimalle taas toisinpäin.
alijäämä kasvaa valtioilla ja monen kansalaisen talous on tiukemmalla. Myös paljon investoineet ja velkaantuneet yritykset seuraavat korkojen kehitystä nyt huolella. Selvä on joka tapauksessa se, että turvallisuus ja talous nivoutuu sodan myötä entistä vahvemmin yhteen. Niin monin tavoin turvallisuus ja talous ovat nyt kietoutuneita toisiinsa. Antaisin teille mielelläni tarkkoja tulevaisuusennusteita. Ja siksi, koska sellaisia ei juuri nyt pystytä antamaan, niin moni asia on keskinäisriippuvainen toisistaan, eikä vähiten Venäjästä ja sodasta, on tärkeää kiinnittyä niihin arvoihin ja periaatteisiin, joista voi olla varma ajoista ja olosuhteista riippumatta. Ja tämän seminaarin otsikko on niistä keskeisin. Koko Suomi, alueiden elinvoima ja yrityksiin nojaava kasvu ja hyvinvointimme kestävyys ovat arvoja ja asioita, jotka kannattelevat meitä olosuhteista riippumatta. Tähän liittyen, hyvät kuulijat, olen esittänyt ajatuksen erityistalousalueista. Väistämättä moni ajattelee sen linkittyvän vain itäiseen Suomeen, nyt kun itäisen Suomen murros on kaikkein synkin ja vaikein venäläisten turistivirtojen, energian ja logistiikan muututtua. Mutta erityistalousalueajattelu on tarkoitettu kyllä pohdinnaksi laajemmin koko Suomen tueksi. Me teimme itse asiassa esityksen puoluekokouksessa erityistalousalueesta, jossa ihmisten ja yritysten olisi mahdollisuus saada verotuksellisia tai muita huojennuksia eri alueilla, jotta edellytykset työntekoon, opiskeluun, investointeihin ja työllistymiseen vahvistuisi. Tästä konkreettisena päätöksenä maan hallitus on tehnyt nyt ratkaisun kokeilusta opintolainahyvitykseen, joka on Norjan malli kuntiin, jossa työvoimapula on ilmeinen, erityisesti myös julkisen sektorin aloille, ja voitaisiin varmistaa sitä kautta työvoiman saatavuutta opintolainoja anteeksi antamalla niille nuorille, jotka vastaanottavat työtä tällaisilla alueilla. Se olkoon ensimmäinen konkreettinen osoitus ajattelusta erityistalousalueista, mutta sen periaate on oleellisempi. Mihin sillä pyritään? Ensinnäkin erityistalousalueet eivät ole uusi ilmiö. Tunnistamme kymmeniä maailman maita, joissa on luotu erityistalousalue. Esimerkiksi rakennemuutoksen keskellä elävälle alueelle, josta teollisuus, suuri yrittäjyys on poistunut ja etsitään uuden kasvun lähteitä. Siihen voi liittyä muita alueellisia erityisolosuhteita, jonka vuoksi se on ikään kuin positiivista erityiskohtelua tietyllä alueelle. Pidän perusteltuna sitä, että Suomessa syvennettäisiin tätä ajattelua entisestään. Ja tulen mielelläni myös tekemään lisää työtä yhdessä teidänkin kanssa sen eteen, että Suomen malli erityistalousalueesta voisi kirkastua. Oleellisinta ei ole ehkä keskustella ensimmäisenä siitä, minne se kuuluisi määritellä maantieteellisesti. Ajat voivat muuttua nopeastikin parempaan tai huonompaan suuntaan. Oleellisempaa on periaate. Sellainen, jossa tällaisille alueille voitaisiin suunnata koulutusmahdollisuuksia sekä tutkimus- ja kehityspanoksia. Alueella voitaisiin toteuttaa työtä lisääviä kokeiluja työnantajien alennettujen sosiaaliturvamaksujen tai vapaiden poistojen muodossa. Alueelle voitaisiin toteuttaa yhteisöveron alentaminen yrityksille, jotka investoisivat juuri tällaisille heikommin kehittyville alueille. Näitä kaikkia olisi perusteltua kokeilla. Vasta sitten me voisimme tietää, miten tämä ajattelu osana Suomen järjestelmää toimisi. Tätä toivon, että voisimme yhdessä kehitellä eteenpäin. Ja pidän perusteltuna, että tulevina vuosina Suomessa tätä ajattelua myös hyödynnettäisiin. Investointien, verotuksen, työvoiman ja tutkimuksen äärellä. Se olisi alueiden erinomaisuuden tunnistamista konkreettisimmillaan. Hyvät kuulijat, viittasin jo talouden taantumariskiin ja keskinäisriippuvuuteemme. Usein sanotaan, että Suomi elää viennistä ja näinhän se on. Ja juuri ennen itse asiassa Venäjän hyökkäystä Suomen vienti kääntyi taas kasvuun. Me näimme muutaman kuukauden upean talouskasvun pyrähdyksen, kun koronan jälkeen avautunut maailma tarkoitti yrityksille täyttyviä tilauskirjoja ja suoranaista työvoimapulaa. Vaihtotase oli ylijäämäinen, teollisuuden kysyntä kasvoi ja kaikkinen maailman talous vahvistui koronasokin jälkeen. Mutta nyt, niin kuin täällä jo avaussanoissa todettiin, yritysten toimintaympäristö on muuttunut Venäjä-suhteiden ja kaupankin jäätymisen myötä. Onneksi me emme olleet niin riippuvaisia Venäjästä.
kuin moni ulkopuolelta maantieteellisestä sijainnista päätellen meitä olisi voinut arvioida. Me olimme ymmärtäneet jo kauan sitten, että me rakentaneet omaa talouttamme enää yhden kivijalan varaan. Mutta energiariippuvuus, se on kohtalokasta ja vaivaa koko Eurooppaa. Tiedostamme hyvin, että yritysten tulevaisuuden näkymät tuntuvat tällä hetkellä epävarmalta ja se on myrkkyä kasvulle. Siksi tarvitaan nyt toimia, jotka lisää vakautta ja vahvistaa yritysten luottamusta tulevaisuuteen. Tarvitaan alueiden toimia, tarvitaan valtion toimia. Siksi lopuksi haluan nostaa esiin sen valtin, joka niin ikään on käsissämme riippumatta näistä vaikeista ja epävarmoista olosuhteista. Ja se on suomalainen koulutus, tutkimus ja kehitys, kaikki se, jonka ympärille tämäkin instituutti ja tämän päivän seminaari rakentuu. Arvostan alueellista työtänne suuresti ja erityisesti sen eteenpäin kehittyvää ja alati muuttuvaa otetta reagoida kulloisiinkin tarpeisiin. Katseet kääntyvät peruskouluun kaiken tämän pohjalla. On aika uudistaa peruskoulua. Ei ehkä kuitenkaan mihinkään muuhun kuin sen ydintehtävään keskittyen. Mutta peruskoulumme kohtaa isoja haasteita. Samaan aikaan, kun Suomessa on liian monta kuntaa, jossa syntyy hädintuskin luokallinen lapsia. Tänä vuonna on kuntia, joissa ei ole vielä syntynyt yhtään lasta. Ja toisessa ääripäässä on kuntia, joissa koko luokka likipitäen omaa taustaltaan jonkun muun kansallisuuden ja kotikielen kuin Suomen. Tässä todellisuudessa elää suomalainen peruskoulu, kaiken tämän pohja, myös alueellisen erinomaisuuden ja yritysten elinvoiman keskeisin pohja. Me vahvistimme toista astetta maksuttomalla oppivelvollisuudella ja olen aivan varma, että parinkymmenen vuoden päästä kysymme itseltämme, että eikö aina Suomessa ollut koko toinen aste pakollinen ja samalla myös maksuton. Se on ainut tapa ehkäistä nuorten syrjäytymistä, johon meillä ei kerta kaikkiaan ole varaa pienten ikäluokkien maana. Ja sitten koulutuksen korkea aste, jossa olemme tavoitelleet ja toteuttaneet poliittista suunnanmuutosta. Me lisäsimme koulutuksen aloituspaikkoja kaikkiin Suomen korkeakouluihin tasaisesti ja alueiden tarpeita kuullen. Me vahvistimme uusia koulutusvastuita, muun muassa Oulun yliopistoon, alueiden tarpeet kuullen. Se on ainut ja varmin tae myös sille, että yritykset työvoimapulassaan voivat saada tekijöitä. Se on ainut tae sille, että investointeja syntyy koko Suomeen, ja se on ainut tae talouskasvulle, että meillä on osaavaa työvoimaa. Me tarvitsemme lisää työnteon kannusteita. Totean lopuksi, jokaisen suomalaisen työikäisen ja työkykyisen pitää tehdä työtä ja pitää saada tehdä työtä. Sellaista Suomea haluan olla rakentamassa. Se edellyttää yrittäjyyttä, mutta yrittäjät tarvitsevat työvoimaa. Ja jotta on työvoimaa, tarvitaan koulutusta ja kaiken pohjana tarvitaan vahva valtio, joka kuitenkin tuntee rajansa, uskoo vapaaseen markkinatalouteen, mutta toimii siellä, missä valtion on toimittava. Ja näinä vuosina valtion on ollut toimittava enemmän kuin pitkään aikaan. Näillä sanoilla kiitän mahdollisuudesta osallistua tämän tilaisuuden alkuun ja toivotan antoisaa seminaaria ja valoisia keskusteluita. Kyllä me selviämme, vaikka ajat vaikeita ovatkin. Kiitoksia. Kiitoksia valtiovarainministeri Annika Saarikko tästä nykytilannetta syvää luotaavasta, mutta myös tulevaisuuden uskoa rakentavasta puheenvuorosta. Kuten Kerttu Saalasti sanoi, maailmassa ei ole mitään asiaa, joka menisi eteenpäin ilman voimakasta tunnetta ja tahtoa, ja sitä me varmasti tarvitsemme luoviessamme näiden sumeiden aikojen läpi. Seuraavaksi Oulun yliopiston yhteistyösuhteiden rehtori Arto Maaninen tulee esittämään puheenvuoron aiheella Oulun yliopisto alueellisen kestävän kasvun moottorina. Tervetuloa, Arto Maaninen. Arvoisa ministeri, arvoisat seminaarivieraat, Kerttu Saalasti-instituutin henkilökunta ja yliopiston ystävät. Oulun yliopisto tuottaa osana kansainvälistä tiedeyhteisöä uutta tieteellistä tietoa ja siihen perustuvia ratkaisuja sekä kouluttaa tulevaisuuden osaajia kestävämmän, älykkäämmän ja inhimillisemmän maailman rakentamiseksi.
YK:n kestävän kehityksen globaali toimintaohjelma toimii erinomaisena ohjenuorana sille, mitä tavoittelemme. Työmme tuottaa osaamista ja innovaatioita, jotta parhaalla ja uusimmalla tiedolla voimme vaikuttaa alueelliseen menestymiseen ja kestävyyteen. Voidaankin sanoa, että Oulun yliopisto toimii Oulun seudun ja Pohjois-Pohjanmaan lisäksi Pohjois-Suomen alueellisen kestävän kasvun moottorina. Oulun yliopisto toimii vahvana osana alueellista innovaatiojärjestelmää. Alueen hyvinvoinnin tukeminen oli aikoinaan syy, minkä vuoksi Oulun yliopisto perustettiin. Oulun yliopiston erityinen vahvuus on tuoda tiede ja yhteiskunnan eri toimijat lähemmäs toisiaan. Tätä tehdään aktiivisesti arjessa, alueellisten ja kansallisten hankkeiden sidosryhmätyössä, mutta erityisesti osana monikansallisia projekteja. Työtä tehdään vahvalla tahtotilalla ja tuloksekkaasti. Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutti on tästä mainio esimerkki. Sen yhteiskunnallinen vaikuttavuus on arvioitu puolueettomassa RAE-arvioinnissa tasolle outstanding, erinomainen. Sosiaalisesti, taloudellisesti ja ympäristöllisesti kestävämmän yhteiskunnan rakentaminen on monialainen ja monitieteinen kokonaisuus. Tätä edellytetään Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutilta, ja tässä se on myös erinomaisesti onnistunut. Kerttu Saalasti-instituutti ja Kerttu Saalasti-säätiö vaikuttavat Pohjois-Pohjanmaan eteläosan kehitykseen myös verkottavasti, niin kansallisesti kuin kansainvälisesti, sekä yrityksiä tutkimukseen ja kehittämiseen integroivasti. Tieteellinen tutkimus voidaan jalkauttaa tehokkaasti vaikuttamaan yhteiskuntaan, ja siksi yhteiskunnan tarpeet tuleekin integroida vahvasti tutkimukseen. Arvoisat kuulijat, alueiden kehityskuva on Suomessa ja myös Pohjois-Pohjanmaalla hyvin erilainen paikasta riippuen. Olosuhteet vaihtelevat vahvasta yliopistokaupungista, aktiivisista seutukaupungeista ja maaseudun kunta- ja kaupunkiverkosta syvään maaseutuun ja arvokkaisiin luontoympäristöihin. Nämä mahdollistavat ja haastavat alueellista kehitystyötä. Vahva hyvinvointiyhteiskunta, korkea osaaminen ja väestörakenteen haasteet ovat alueita yhteisesti nimittäviä tekijöitä. Osaava työvoima ja menestyvät yrittäjät syntyvät aktiivisesta ja alalle koulutetusta riittävästä väestöpohjasta. Pohjois-Pohjanmaan väestön alueellisen rakenteen ennakoidaan muuttuvan merkittävästi syntyvyyden laskun ja väestön negatiivisen nettomuuton myötä seuraavien vuosikymmenien aikana. Menestyäkseen Pohjois-Pohjanmaa tarvitsee lisää aktiivisten nuorten pitovoimaa, ketterämmin koulutettua työvoimaa ja aktiivisempaa yrittäjyyttä. Erityisesti Oulun seudun ulkopuolella alueet joutuvat vastaamaan negatiiviseen väestön kehityksen haasteeseen ja vaikutuksiin. Koulutuksen perässä muuttavat nuoret palaavat tutkitusti harvoin. Yrityksillä on suuri tarve korkean osaamisen työvoimaan, mutta työvoiman saatavuus on kriittinen haaste, ja osaajista tulee olemaan yhä kovenevaa kilpailua. Kansainvälisten osaajien saaminen Suomeen on tulevaisuudessa välttämätöntä, ja yliopistot ovat tässä merkittävimpiä vetovoimatekijöitä. Työvoiman tarpeeseen voidaan vastata myös elinikäisen oppimisen kautta. Luomalla kansainvälisiä verkostoja voimme vaikuttaa myös alueen yritysten kilpailukykyyn. Näihin haasteisiin ja mahdollisuuksiin tulee hakea aktiivisesti ratkaisuja, purkaa pullonkauloja ja löytää toimivampia toimintamalleja. Toimintaympäristön tuntemus ja ymmärrys sen muutoksesta on kriittisen tärkeä. Kerttu Saalasti-instituutin keskeinen tutkimusalue on mikroyrittäjyys. Opetusministeriö on osoittanut Oulun yliopistolle mikroyrittäjyyden, tutkimuksen ja koulutuksen valtakunnallisen tehtävän. Tämän tehtävän yhtenä osana Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituuttiin ollaan perustamassa mikroyrittäjyyden professuuria yhdessä Oulun yliopiston kauppakorkeakoulun kanssa.
Professuuri on ensimmäinen laatuaan Suomessa. Korkeatasoisella mikroyrittäjyyden tutkimuksella ja koulutuksella pyritään lisäämään mikroyritysten kilpailukykyä ja yrittäjien osaamista sekä luomaan tietoperustaa mikroyrittäjyydestä median, päättäjien sekä yritysrajapinnan toimijoiden keskuuteen. Professuurilla halutaan edistää suomalaisten mikroyritysten toimintaedellytyksiä ja lisätä ymmärrystä myös uusista yrittämisen muodoista. Lahjoitusvaroin perustettavan mikroyrittäjyyden professuurin 5-vuotinen rahoitus vuosille 2023-2028 on loppusuoralla ja avoin kansainvälinen professuurihaku avautuu vuoden 2023 alussa. Suunnitelmien mukaan mikroyrittäjyyden professori aloittaa tehtävässään elokuussa 2023. 5-vuotiskauden jälkeen professuuri vakinaistetaan Oulun yliopiston käytänteiden mukaisesti, jolloin yliopisto vastaa kustannuksista perusbudjetoinnin kautta. Hyvät seminaarivieraat, elämme ajassa, jossa osaamista on jatkuvasti kehitettävä. Tämän takia Oulun yliopisto on kaikille avoin. Oulun yliopiston uusi palvelu, JOY, eli jatkuvan oppimisen yliopisto, tarjoaa sopivia koulutusratkaisuja kaikkiin elämäntilanteisiin, kaikenlaisille oppijoille sekä yrityksille ja julkisille organisaatioille. JOYn avoimessa yliopistossa opiskellaan tutkintoihin kuuluvia opintoja, jotka sopivat kaikille iästä ja pohjakoulutuksesta riippumatta. Täydennyskoulutus puolestaan tarjoaa monipuolisen valikoiman akateemisen huippuosaamiseen perustuvia koulutusratkaisuja. Näillä kursseilla yrittäjien ja organisaatioiden asiantuntijoiden osaamista kehitetään pitkäjänteisesti ja johdonmukaisesti. Kerttu Saalasti-instituutti tarjoaa mikroyrittäjyyden verkko-opintoja, jotka sopivat sekä yrittäjille että yrittäjyydestä ja johtamisesta kiinnostuneille. Kurssit on luotu vahvistamaan yrittäjien osaamista muuttuvassa markkinaympäristössä. Tarjolla on sekä avoimen yliopiston kursseja että puolipäivää kestäviä mikrokursseja esimerkiksi digitaalisesta myynnistä ja markkinoinnista mikroyrityksissä, kasvunhallinnasta sekä ketterästä johtamisesta. Koulutamme yrittäjyyden osaajia alueiden tarpeisiin. Kiitos. Kiitoksia, rehtori Arto Maaninen. Ensimmäinen keynote-puheenvuoromme on Olli Lehtosen puheenvuoro. Hän työskentelee tällä hetkellä tutkimusjohtajana ja apulaisprofessorina Itä-Suomen yliopiston historia- ja maantieteiden laitoksella. Hänen tutkimuksensa keskittyy pääosin talousmaantieteeseen sekä aluetutkimuksen menetelmiin, ja tällä hetkellä työpöydällä on aiheita muun muassa aluekehitykseen, väestödynamiikkaan, energiaköyhyyteen ja erilaisten politiikkatoimien vaikutusarviointiin liittyviä tutkimuksia. Olli Lehtosen keynote-puhe käsittelee alueiden paikkaperustaista kehittämistä osana alueiden menestymistä. Tervetuloa, Olli Lehtonen. Joo, kiitoksia arvoisa ministeri ja hyvät kuulijat. Suuri kiitos mahdollisuudesta päästä vähän avaamaan tutkimusta, mitä me tehdään täällä Itä-Suomen yliopistolla. Ja tosiaan toimin siellä apulaisprofessorina tällä hetkellä ja alana on yhteiskuntamaantieteen ja aluetutkimuksen menetelmät. Ja tässä esitelmässä koitan avata vähän sitä, että miten me voidaan paremmin tukea alueiden menestymistä hyödyntämällä tämmöistä paikkaperustaista aluekehittämisen lähtökohtaa. Ja olen jakanut tämän esitelmän nyt kolmeen osaan, eli hyvin alussa hyvin ytimekkäästi koitan kuvata sitä, että mitä on tämä paikkaperustainen aluekehittäminen, ja sitten avaan vähän tutkimustuloksia siitä, että miten tämä tarve paikalliselle kehittämiselle vaihtelee Suomessa, ja toisessa osiossa sitten katsotaan yksi esimerkki, jossa me ollaan hyödynnetty tämmöistä paikkaperustaista aluekehittämistä osana maa- ja metsätalousministeriön kanssa tehdyssä harjoituksessa, ja sitten loppuu vähän johtopäätöksiä siitä, että mitä tämä kaikki voi oikeastaan tarkoittaa ja mikä tämän niin kuin perimmäinen tavoite sitten lopulta on.
Mutta jos lähdetään hyvin ytimekkäästi ja tiiviisti kiinni siihen, että mikä tämä paikkaperustainen aluekehittäminen on, niin se on oikeastaan semmoista aluekehittämistä, jossa tunnistetaan ja ymmärretään se, että alueella on erilaisia resursseja, erilaisia haasteita, erilaisia kehitysmahdollisuuksia, ja sen lisäksi nämä alueet, niillä on hyvin erilainen kyky päästä käsiksi erilaisiin verkostoihin tai hyötyä siitä, että mitä esimerkiksi viereisillä alueilla tapahtuu. Ja tämän yleinen niin kuin tavallaan lainalaisuus on se, että meillä ei ole olemassa semmoista aluekehittämisen mallia, jota me voitaisiin niin kuin monistaa alueelta toiselle, koska ne alueet on lähtökohdiltaan hyvin erilaisia, ja silloin tämmöinen niin sanotusti aluesokea tai paikkaneutraali toimenpide ei ole se kaikista tehokkain näillä hyvin erilaisilla alueilla. Ja tämä on oikeastaan niin kuin luonnollista, että jos katsotaan ajassa, miten alueet kehittyy, niin tämä kaikki liittyy siihen, että nämä alueiden talousrakenteet, ne kehittyy evoluution myötä hyvin, hyvin eriaikaisesti. Ja oikeastaan siinä seurauksena me nähdään, että jos me katsotaan alueita, niin alueilla on käytössä erilaisia luonnonresursseja. Siellä on infrastruktuurin tila on erilainen, se on hyvin eri tavoin kehittynyt. Ja sitten myös se sosiaalinen pääoma, minkälaisia ihmisiä asukkaita alueella on, niin se vaihtelee myös ajan suhteen aika paljon. Ja tähän ollaan nyt kehitetty, me ollaan aloitettu tämä työ jo 2014, silloin tehtiin ensimmäisen kerran laskuharjoituksia. Ja nyt ollaan sitten uudelleen, itse asiassa tämän maa- ja metsätalousministeriön kanssa tehdään uudelleen tätä kehitystä. Ja meillä on tavoitteena nyt tehdä niin, että me kehitetään tämä paikkaperustaisen aluekehittämisen indeksi lopullisesti niin, että me voidaan joka vuosi päivittää tämä laskenta hyvin vaivattomasti ja niin, että tästä on niin kuin ajan myötä, tai oikeastaan me pystytään laskemaan jo taaksepäinkin, mutta saadaan semmoinen seuranta-aineisto, jonka avulla me pystytään hyvin niin kuin, oikeastaan aika helpostikin arvioimaan sitä, että miten alueet kehittyy Suomessa. Ja tämä nyt rakentuu oikeastaan kahdesta osatekijästä, ja toinen näistä osatekijöistä on sijaintihaitta, eli se kuvaa sitä, että miten alue pystyy hyötymään viereisten alueiden työpaikkakehityksestä tai myönteisestä työllisyyskehityksestä. Ja sitten tämä toinen osatekijä on kehityshaitta, joka kuvaa sitä, että me pystytään tunnistamaan sellaisia asioita, jotka hidastaa tai heikentää sen alueen kehitystä, ja ennen kaikkea me pystytään tunnistamaan se, että kuinka voimakkaasti ne asiat vaikuttaa sen alueen kehitykseen. Eli ei riitä se, että tiedetään, että joku puutteellinen infrastruktuuri heikentää jonkun alueen kehitystä, vaan meidän täytyy tietää, että kuinka iso rooli sillä infrastruktuurilla on siinä kehityksessä. Ja sitten kun näitä summataan yhteen, niin me saadaan tämmöinen paikkaperustaisen aluekehittämisen indeksi, joka käytännössä kuvaa sitä, että minkälainen tarve alueella on paikallisen kehittämisen edistämiselle, onko sinne alueelle tarvetta suorittaa jonkinlaisia politiikka-interventioita, vai mitä sille alueelle pitäisi tehdä. Ja tämän kaiken oletuksena on siis se, että me halutaan edistää alueellista koheesiota, koska meidän näkemys on se, että tavallaan niin kuin alueellinen koheesio on yksi keino ylläpitää tätä Suomen kaltaista taloutta ja yhteiskuntaa ja varmistaa se, että kaikki resurssit, joita meillä Suomessa on, niin ne pysyy niin kuin tehokkaasti tässä niin kuin taloudellisen hyödyntämisen piirissä mukana. Ja nyt jos katsotaan tätä, tässä on näitä meidän analyysituloksia. Tässä on ensimmäisenä tämä sijaintihaitta tai sijaintimahdollisuus. Se on vähän kummin päin sitä haluaa tulkita. Mitä suurempi tai kirkkaampi on tuo arvo, se vähän huonosti näkyy tuosta siniseltä taustalta, mutta mitä kirkkaampi arvo on, niin sitä pienempi on sijaintihaitta. Mitä tummempi alue on, niin sitä suurempi on tuo sijainnin synnyttämä haitta tuon alueen kehitykselle. Ja tuosta aika hyvin näkyy se, että nämä sijaintihaitaltaan kaikista niin kuin heikoimmat alueet Suomessa on, ne on pääsääntöisesti näitä maakuntien reuna-alueita, mutta sitten tuo mallintaminen ja simulointi itse asiassa tunnistaa, jos katsoo vaikka Uuttamaata, niin se tunnistaa myös sen, että asumiskustannukset Helsingissä on aika korkeita ja itse asiassa se asumisen kautta synnyttää jo jonkunlaista haittaa tuon Uudenmaan kehitykselle. No sitten jos katsotaan tätä kehityshaittaa, niin tästä oikeastaan tämä karttakuva on, tai interpolointipinta on ihan erilainen. Eli tämä on hyvin tämmöinen pistemäinen, nodaalinen kuva, jossa siis nämä kirkkaat arvot kuvaa sitä, että näillä alueilla on kaikista eniten kehitysmahdollisuuksia,
noilla kirkkaimmilla alueilla se ympäristö on ollut semmoinen, että se on ollut kaikista suotuisin hyvälle työllisyyskehitykselle ja hyvälle työpaikkakehitykselle. Tämä on hyvin pistemäinen kuvio, tarkoittaa sitä, että meillä niin kuin, viime vuosina tämä aluekehitys on ollut hyvin keskittävää ja parhaimmat niin kuin, tavallaan toimintaympäristöt tai parhaimmat mahdollisuudet kasvulle on ollut näissä suurimmissa keskuksissa ja oikeastaan heikosti näkyy myös toi Suomen kasvuvyöhyke, joka ulottuu Helsingistä Tampereeseen. Ja kun nämä sitten yhdistetään, niin tästä me saadaan yhteen yhdelle tämmöiselle pinnalle kuvattua tämä paikkaperustaisen aluekehittämisen indeksi, joka kuvaa siis sitä, että kuinka riippuvaisia alueet on paikalliselle kehitykselle. Mitä tummempi alueen, tai mitä tummemman arvon tässä pinnassa tämä alue saa, niin se tarkoittaa sitä, että sitä niin kuin riippuvaisempi se alue on sen paikallisen kehityksen edistämisestä, mikäli me halutaan edistää alueellista kohesiota. Ja se riippuu siis siitä, että nämä tummat alueet on semmoisia, että ne ei pysty hyötymään viereisten alueiden kehityksestä, ja sitten näillä tummilla alueilla on myös semmoisia tekijöitä, jotka merkittävästi heikentää niitä paikallisia kehitysedellytyksiä. Eli käänteisesti, jos me halutaan tehostaa aluekehittämistä, niin itse asiassa nämä tummimmat alueet on niitä, joihin meidän kannattaa vaikuttaa, mikäli me halutaan niin kuin pyrkiä parantamaan Suomessa alueellista kohesiota. No miten tätä voidaan sitten hyödyntää? Eli tämmöistä niin kuin laskentatietoa, joka perustuu tilastollisiin simulointeihin ja sitten mallintamisiin, niin miten tätä voidaan sitten hyödyntää osana aluekehittämistä? No meillä on tässä esimerkki, on Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelma, johon me tehtiin maa- ja metsätalousministeriölle tämmöinen laskentamalli, laskentaharjoitus. Ja tämän taustalla oli se, että esimerkiksi viime ohjelmakaudella 2014-2020 niin 580 miljoonaa euroa jaettiin ELY-keskusalueille perustuen niiden maaseutualueiden väestöosuuksiin sekä siihen aikaisempaan kehittämisrahoitukseen, mitä ELY-keskus on aiempina ohjelmakausina saanut. Ja tämä tavallaan tällainen kehittämisrahojen tai kehittämisvarojen jakaminen alueille voidaan tulkita, että se on aluesokea, koska esimerkiksi ne tavoitteet, joita tähän maaseudun kehittämisohjelmaan oli nostettu esille, niin ne eivät näkyneet millään tavalla siinä, miten sitä rahoitusta lähdettiin jakamaan alueille. Ja tähän me ollaan nyt herätty, ja myös maa- ja metsätalousministeriö heräsi, ja siihen tosiaan kehitettiin tämmöinen paikkatietokanta ja sitten laskentamenetelmä, joilla me pystyttiin parantamaan tämän kehittämisohjelman tavoitteiden ja sen ELY-keskuksille myönnettyjen varojen välistä yhteyttä niin, että pystyttiin tavallaan kytkemään ne paremmin yhteen. Eli käytännössä me pystyttiin jakamaan sitä rahaa niin, että se alkoi paremmin noudattamaan sen kehittämisohjelman tavoitteita. Ja tässä oli erilaisia allokointikriteereitä, ja tämä menetelmä oli en lähde sitä menetelmää tässä avaamaan, mutta erilaisia allokointikriteereitä, joista itse asiassa yhtenä kriteerinä oli tuo paikkaperustainen aluekehittämisen indeksi, mutta sitten siinä oli myös laajennettu muita infrastruktuuriin, sosioekonomisen asemaan, keskiväkilukuun, palvelujen saavutettavuuteen ja yritystoimintaan liittyviä allokointikriteereitä. Ja mitä se sitten tarkoitti, kun tällainen uudenlainen laskentamalli otettiin käyttöön ja kytkettiin tavallaan se rahoituksen myöntäminen paremmin niiden alueiden ominaisuuksiin, niin se tarkoitti sitä, että itse asiassa tämä rahoitus meni aika lailla uusiksi. Ja tähän me nähtiin, että jos tämä alueellinen kehittämistarve otettiin mukaan, niin se itse asiassa muutti sen rahoituksen painopistettä niin, että entistä enemmän rahoitusta ohjautui Itä- ja Pohjois-Suomeen, eikä niinkään Etelä- ja Länsi-Suomeen. Pohjois-Pohjanmaa oli esimerkiksi yksi esimerkki, jossa rahoituksen määrä olisi kasvanut noin kolmasosan, eli noin 17 miljoonaa euroa tämmöisessä niin kuin vapaassa laskennassa, mutta sitten niissä laskennoissa, mitä ministeri otti käyttöön, niin sinne lisättiin sitten semmoinen rajoituskriteeri, joka tarkoitti sitä, että se rahoitus ei voinut muuttua tiettyä prosenttiosuutta enemmän. Ja tässä oli oikeastaan tarkoituksena se, että semmoisia suuria muutoksia, yhtäkkiä muutoksia ei tapahtuisi, vaan että tätä rahoitusta pystytään ja sen kohdentamista pystytään kehittämään vähän pitkäjänteisemmin.
Mutta miten se paikkaperustaisuus ja se alueiden erilaisuus näkyi sit siinä rahoituksessa, niin me voidaan myös laskea se, että kuinka paljon rahoitusta eri ELY-keskusalueet saivat eri näiden allokointikriteerien perusteella. Ja tässä oikeastaan hyvin tulee esille se, että alueet ovat todellakin erilaisia, koska kahta samanlaista aluetta ei ole olemassa, eikä kahta samanlaista niin kuin ELY-keskusaluetta Suomessa ollut, jolle olisi myönnetty samoilla niin kuin kriteereillä sitä rahoitusta. Esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla niin yli puolet tuosta rahoituksesta määräytyi tuon infrastruktuurin ja sitten alueen sosioekonomisen aseman kehittämisen perusteella. Eli tämä oikeastaan niin kuin todensi sitä, että ne alueet on erilaisia, ja jos me halutaan parantaa, tehostaa meidän aluekehittämistä, niin jo siinä ensimmäisessä vaiheessa, kun me lähdetään tekemään aluekehittämistä, me lähdetään jakamaan sitä kehittämisvaroja alueille, niin meidän on tämä erilaisuus syytä ottaa huomioon. No mitä tämä oikeastaan sitten kaikki tarkoittaa, niin tavallaan sen alueiden menestymisen tukemisen näkökulmasta, niin on se, että meillähän Suomessa aluekehittämisen paradigma on muuttunut hyvin paljon. Me ollaan siirrytty kolonisaatiosta teollistamiseen ja sen jälkeen sitten ollaan ehkä osin vieläkin tämmöisen korkean teknologian klustereiden tukemisen vaiheessa. Ja tämän siirtymän myötä meillä on syntynyt tämmöisiä niin kuin taantuvia taskuja, jotka ovat jääneet aika lailla niin kuin oman onnensa nojaan. Ja mikäli me halutaan sitten niin kuin lähteä edistämään tätä alueellista koheesiota, niin meidän täytyy muuttaa tätä alueiden kehittämisparadigmaa niin, että se pyrkii paremmin huomioimaan nämä alueiden ominaisuudet, se ymmärtää paremmin spatiaalisia prosesseja, alueiden välistä vuorovaikutusta, sitä, miten ihmiset liikkuu alueiden välillä. Eli tarkoittaa sitä, että meidän täytyy siirtää se painopiste aluekehittämisestä siten, että me päästään eroon näistä paikkasokeista, paikkaneutraaleista toimenpiteistä. Koska se samankaltaistava politiikka ei ole tehokasta, niin kuin me voidaan todeta. Ja mikä tässä tulee, niin kuin tässäkin on aikaisemmissa puheenvuoroissa jo todettu, niin on hyvin todennäköistä, että esimerkiksi maaseudun kehittämiseen käytettävissä olevat varat, niin niiden määrä tulee radikaalisti pienenemään tulevaisuudessa, jolloin meidän täytyy niin kuin pyrkiä parantamaan sitä aluekehittämisen tehokkuutta, osuvuutta ja vaikuttavuutta, koska muutakaan vaihtoehtoa ei tavallaan enää ole. Lisäksi tässä on myös sitten todettava, että vaikka me pystytään nyt aika hyvin viemään näitä niin kuin tavallaan alueiden kehittämisen tavoitteita jo sinne mukaan ELY-keskusalueille esimerkiksi siihen, miten me allokoidaan niitä kehittämisvaroja, niin tässä on kyllä semmoisia haastavia tekijöitä, kuten esimerkiksi tämä alueiden kehitysdynamiikka, jota on todella vaikea huomioida. Jos mietitään nyt vaikka tätä koronapandemiaa, se alkoi reilu 2 vuotta sitten, ja se käynnisti harvaan asutulla maaseudulla tämmöisen maalemuuttopuumin. 2 vuotta myöhemmin alkoi Ukrainan kriisi, energiakriisi, inflaatio, joka voi sanoa, että me nähdään jo, että se on sammuttanut tämän maalemuuttopuumin maaseutualueella. Ja samanaikaisesti nämä 2 isoa merkittävää kriisiä on tapahtunut niin lähekkäin, että esimerkiksi alueiden kehittämisen näkökulmasta koronapandemian aikana tehtiin aivan erilaisia toimenpiteitä, ja nyt meillä on niin kuin paljon sit taas niin kuin tavallaan ihan erilaiset haasteet siinä, että miten tähän Ukrainan kriisiin, energiakriisiin pystytään varautumaan, koska me nähdään nyt jo, että itse asiassa tämän keskittävän aluekehityksen myötä, niin siinä on tämmöisiä sivujuonteita, jotka liittyy esimerkiksi siihen, miten haavoittuvia tietyt alueet on energiaköyhyydelle tai liikenneköyhyydelle. Mutta mä lopetan tähän ja kiitoksia paljon tästä mahdollisuudesta. Kiitoksia Olli Lehtonen tästä erittäin mielenkiintoisesta puheenvuorosta, ja noita teemoja jatketaan varmasti vielä meidän paneelikeskustelusta pikkusen myöhemmin. Toinen keynote-puheenvuoro me nähdään videon muodossa. Ja tämän puheenvuoron tulee pitämään Oulun yliopistossa maantiedettä opiskellut filosofian tohtori Helka Kalliomäki, joka toimii Vaasan yliopistossa aluetieteen apulaisprofessorina ja on alkuvuodesta 2022 ollut vierailevana tutkijana George Washingtonin yliopistossa Yhdysvalloissa.
Helka Kalliomäki nostaa puheessaan esiin resilienssin, eli muutoskyvykkyyden sekä tutkimusyhteistyön alueellisen erinomaisuuden kivijalkoina. Ja Helka, ole hyvä. Hei kaikki ja kiitos, että sain osallistua tähän seminaariin näin videon välityksellä. Nimeni on Helka Kalliomäki, toimin Vaasan yliopistossa apulaisprofessorina aluetieteen oppiaineessa. Lisäksi parhaillaan täällä Yhdysvalloissa George Washingtonin yliopistossa vierailevana tutkijana. Ja tänään lähestyn tässä puheenvuorossani alueellista erinomaisuutta ja resilienssiä niiden toimijoiden yhteistyökyvykkyyksien näkökulmasta. Sillä alueellisen erinomaisuuden valjastaminen kestävän kasvun voimavaraksi, se vaatii uudenlaisia yhteistyön kompetensseja, joita alueella tulee myös tällä hetkellä rakentaa. Yhteistyön merkitys aluekehittämisessähän ei sinänsä ole mikään uusi asia. Erilaiset kumppanuudet ja tutkimus- ja kehittämishankkeet ovat alueella vahvasti arkipäivää. Se, mistä emme vielä riittävästi puhu, on osaamisemme toimia näissä yhteistyöasetelmissa ja verkostoissa. Resilienssihän on pitkälti myös yhteistyöosaamista. Ja nostan tässä tarkempaan tarkasteluun tutkimuksen ja kehittämisen välisen vuoropuhelun, sillä tarve tutkimuksen yhteiskunnallisen vaikuttavuuden kasvattamisesta, sitä on nostettu viime vuosina tosi vahvasti esiin, ja meitä myös ohjataan vahvasti toimimaan yhdessä, myös niiden alueellisen erinomaisuuden kärkien rakentamisessa. Ja aiheen taustalla on myös ristiriitaisia kehityskulkuja. Eli toisaalta me kuullaan aika paljon tänä päivänä huolestuneita puheenvuoroja tutkimuksia heikentyneistä arvostuksista ja sen vähäisestä hyödyntämisestä päätöksenteossa. Ja toisaalta kuullaan aika paljon juhlapuheita tiedolla johtamisesta ja tietoon perustuvasta politiikasta. Eli tutkijat ja aluekehittäjät yhdessä yritysten kanssa toimin jatkuvasti erilaisissa yhteistyöasetelmissa. Mutta liian usein tänä päivänä hankkeista juostaan seuraaviin tutkijoiden pohdinnat jäävät akuuttien haasteiden ratkaisemisen näkökulmasta usein liian abstraktille tasolle. Eli jatkopohdinnat sen suhteen, että miten yhteistyössä tehdyssä tutkimuksesta saataisiin enemmän irti, ne jäävät liian usein tekemättä niin tutkijoiden kuin kehittämistoiminnassa mukana olevien organisaatioiden pöydillä. Nostin tähän oikealle vain esimerkkejä meidän haastatteluaineistosta Turun ja pääkaupunkiseudun kaupunkitutkimusohjelmien arvioinneista. Eli viesti nousi selkeästi esiin myös käytännön toimijoiden näkökulmasta siitä, että tällä tontilla pitäisi vielä tehdä enemmän. Eli huomio tulisi suunnata enemmän tutkimuksen ja kehittämisen väliseen vuoropuheluun. Ja väitänkin siis, että alueellisen erinomaisuuden rakentamisessa tarvitaan enemmän ja enemmän sekä yksilöiden että organisaatioiden kyvykkyyttä hyötyä siitä tutkimusyhteistyöstä. Ja meiltä tutkijoiltahan penätään aika usein kaikenlaisia toimia vaikuttavuuden tueksi. Pitää twiitata, briiffata, olla läsnä eri kanavilla ja tilaisuuksissa, ja sehän on tosi tärkeää. Mutta lisäksi meidän pitäisi miettiä myös sitä, että mitä käytännön puolella voitaisiin tehdä, että tutkimuksesta saadaan enemmän irti. Esimerkiksi projektien loppuvaiheessa voitaisiin pohtia aktiivisemmin, mitä tulokset sen oman organisaation kannalta käytännössä tarkoittaa. Ja asenne tutkimusyhteistyötä kohtaanhan on myös valtavan tärkeä. Eli me tiedetään, että kun motivoituneet toimijat tekevät yhteistyötä jo siinä vaiheessa,
kun sitä tutkimusongelmaa vasta mietitään ja täsmennetään. He ikään kuin avaavat mielensä sille tutkimukselle ja heidän kiinnostuksensa siitä tutkimuksesta herää. Ja silloin he myös jää odottamaan siltä tutkimukselta enemmän. Ja siten taas ovat valmiimpia hyödyntämään sitä tutkimustietoa tehokkaammin oman toimintansa tukena. Eli tarvitaan siis aktiivista pohdintaa tiedon käytettävyydestä eri prosessin eri vaiheissa. Ei vain silloin, kun se tutkimus on jo valmis. Ja vastikään Research Evaluation-lehdessä julkaistussa artikkelissa me tuomme esiin, että yhteiskunnallisesti vaikuttavan tiedon rakentamisessa tangoa tarvitaan kaksi. Eli tutkijoiden kompetenssien lisäksi huomiota tulisi suunnata myös käytännön toimijoiden kompetensseihin, hyödyntää tutkimustietoa ja operoida siellä tutkimuksen ja käytännön rajapinnassa. Puhumme näiden käytännön toimijoiden käytännöllis-akateemisesta osaamisesta, eli englanniksi käytämme termiä academic competence, joka tarkoittaa käytännön toimijoiden kompetenssia osaamista toimia siellä tutkimuksen ja käytännön rajapinnassa. Toisaalta viedä viestiä käytännöstä sinne tutkimukseen ja toisaalta sitten tutkimustuloksia takaisin sinne käytännön tekemiseen. Tämä voi tarkoittaa kykyä esittää asioita niin, että niistä voi rajata tutkimusongelmia ja täsmentää tutkimuskysymyksiä. Kykyä rakentaa siltoja teoria ja käytännön välille. Kykyä ja riittävää ymmärrystä tieteellisestä tiedon muodostuksesta ja tieteen tekemisen erilaisista aikaikkunoista. Sekä kyvystä tunnistaa tuloksiin liittyvää relevanssia ja niin edelleen. Ja tämän tyyppistä osaamista voi olla sekä yksinä että organisaatiotasolla. Ja lisäksi tosi tärkeää olisi se, että me pysyttäisiin yhdessä parempia kysymyksiä. Sellaisia kysymyksiä, jotka hyödyttävät sekä tieteentekijöitä että käytännön toimijoita. Sen sijaan, että me mietitään esimerkiksi tutkimuskysymyksiä vaan tiedelehtien näkökulmasta niin, että meidän tutkijoiden on välillä itsekin vaikea niitä ymmärtää. Eli me pystytään parempaan tällä tontilla. Ja sen lisäksi, että niihin prosesseihin osallistuvilla yksilöillä voi olla ja he voivat kehittää sitä tutkimusyhteistyöhön liittyvää osaamista, niin myös organisaatiot voivat oppia hyötymään siitä tutkimusyhteistyöstä paremmin. Ja tästä nostamme omassa tutkimuksessamme esiin Turun kaupungin. Eli henkilöstön yli vuosikymmenen kestänyt systemaattinen osallistuminen yhteistyön prosesseihin kaupungin osarahoittaman Turun kaupunkitutkimusohjelman kautta. Se on kasvattanut koko kaupunkiorganisaation strategista kyvykkyyttä hyötyä siitä tutkimusyhteistyöstä. Tässä dialla näkyy esimerkkinä ohjelman vuorovaikutusmalli, joka korostaa jatkuvaa vuorovaikutusta tutkimusprosessin eri vaiheissa. Ja tutkimuksessamme haastatellut henkilöt, he korostivat yksilötason oppimisen lisäksi vahvasti organisaatiotason oppimista. Eli kaupungissa on opittu hyödyntämään tutkimusyhteistyötä tiedolla johtamisessa ja päätöksenteon tukena. Eli yhteenvetona alueiden tutkimusyhteistyön kannalta keskeisistä tekijöistä ensinnäkin summaisin, että sen tutkimustiedon hyödyntäminen alueella helpottuu ja vaikuttavuus paranee, kun yhteisissä prosesseissa on ensinnäkin mukana niitä oikeita tyyppejä. Keitä ne oikeat tyypit sitten on? Ne on toisaalta käytännön ihmisiä, joilla on kyky lukea ja soveltaa tietoa ja ennen kaikkea sitä tahtoa sitoutua pitkäjänteisiin tiedon tuottamisen prosesseihin. Toisaalta oikeat tyypit on myös tiedemaailman ihmisiä, niitä tutkijoita,
joilla on kyky kommunikoida käytännön kanssa sekä tehdä laadukasta tutkimusta. Eli selkeästi huomiota tuleekin suunnata myös henkilövalintoihin. Lisäksi tarvitaan niitä rakenteita yhteistyön tueksi, jotka tukevat yhteisen ajattelun prosesseja. Usein tieto muuttuu vaikuttavaksi vasta vuorovaikutuksessa. Eli prosesseissa, joissa meillä on aikaa ja mahdollisuuksia yhteiseen ajatteluun. Ja myös Euroopan unionin tiedepolitiikassa korostettujen vaikuttavuuspolkujen näkökulmasta just nämä yhteiset pohdinnat tiedon käytettävyydestä nousevat vaikuttavuuden rakentumisen kannalta aivan keskeiseen rooliin. Turun malli on tästä yksi toimiva esimerkki. Aluekehittäminenhän tämän kaiken valossa näyttäytyy ennen kaikkea toimijoiden kykynä puhaltaa yhteen hiileen, myös vaikuttavan tiedonkäytön edistämisessä. Ja kolmanneksi ja viimeiseksi nostankin vielä esiin käytännöllis-akateemisen osaamisen tärkeyden nimenomaan alueiden resilienssityön näkökulmasta. Eli onnistuneet tietoon liittyvät vuorovaikutusprosessit voivat parhaimmillaan toimia kokonaan uudenlaisen osaamisen kehittymisen alustana. Onnistumisen edellytyksenä on toimiva vuorovaikutus ja laadukkaat kumppanuudet, koska tieto, oppiminen ja politiikka, nehän kietoutuvat yhteen monin tavoin sosiaalisissa prosesseissa, joissa olennaisin vaihe on just se tulosten merkityksestä keskustelu ja yhteisten tulkintojen tekeminen vuorovaikutuksessa erilaisten toimijoiden kanssa. Tänä päivänä myös pienet toimijat ja alueet voivat monilla eri tavoilla kiinnittyä näihin tiedon tuottamisen prosesseihin ja verkostoihin. Eli yhteenvetona alueellinen erinomaisuus edellyttää erinomaisia kumppanuuksia. Olivat ne sitten siellä omassa maakunnassa tai maailmalla. Ja myös Kerttu Saalasti-instituuttihan on tehnyt uraauurtavaa työtä yhteiskunnallisesti vaikuttavan tutkimuksen edistämiseksi jo pitkään. Mutta heitänkin teille vielä sinne seminaariin vaikuttavuuspallon pohdintaan siitä, että mitä jokainen meistä ja me yhdessä voimme tehdä tutkimusyhteistyön vaikuttavuuden parantamisen eteen. Kiitos kaikille ja hyvää seminaaria. Jatkan oikein mielelläni keskustelua aiheesta lisää, mutta tavoittaa Vaasan yliopiston sähköpostiosoitteesta. Toivottavasti tästä heräsi teille keskusteltavaa ja ajatuksia sinne seminaariin ja sen jälkeenkin. Kiitos paljon ja mukavaa syksyn alkua sinne Suomeen. Kiitoksia Helga näistä sanoista ja puheenvuorosta, ja striimin takia saamme nuo uploaditkin talteen, niin ne välittyy Atlantin yli jossakin vaiheessa. Mutta nyt me siirrymme sitten meidän ohjelmassa kohti paneelikeskustelua, jossa aiheena on alueellinen kestävä kasvu, tiedolla johtaminen ja kehittämisen välineet. Mutta ennen kuin kutsun kaikki paneelistit lavalle, niin näkökulmia tulee kertomaan Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutin tutkimusjohtaja Ossi Kotavaara alueellisen erinomaisuuden tutkimusryhmästä. Ole hyvä, Ossi. Kiitos, Simo. Hyvä yleisö, hyvät kollegapaneelistit. Otetaan paneelin lämmittelyksi muutama alueellinen jäsenys Suomen mikroyritysten merkityksessä. Kantavana ajatuksena on, millä mittakaavatasolla tarvitsemme tietopohjaa yritysten tilannekuvasta ja kehityskuvasta, sekä millä tasolla alueellisen tai paikkaperustaisen kehittämisen mittakaavoja voisi mieltää. Olli alusti tuossa erinomaisella tavalla paikkaperustaisesta kehittämisestä. Siitä erään vielä aluetutkija Ilkka Luoto ja professori Seija Virkkala. Paikkaperustainen kehittäminen huomioi, että alueet ovat erilaisia ja ne tarvitsevat räätälöityjä kehittämistoimia, joissa alueen resurssit tunnistetaan ja tarpeisiin vastataan. Mikroyritykset ovat alle 10 hengen yrityksiä, joiden liikevaihto alle 2 miljoonaa, ja niitä on Suomessa 310 000. Mikä on tämä yrityskentä alueellinen merkitys?
Mikroyritykset ovat merkittävä työllistäjä, 24% yritysten työpaikoista ja yhdessä pienten yritysten kanssa 40% työpaikoista on näissä pienissä yrityksissä. Kuten kartalle tuodusta tilastosta ilmenee, monissa maaseutukunnissa mikroyritykset työllistävät yli 50, jopa 70% yrityksiin työllistävistä henkilöistä. Mitä tummemmat värit kartalla on, sitä suurempia ovat alueelliset erot. Mikroyritysten merkitys korostuu siis maaseutumaisilla alueilla ja niiden kehittämiseen panostaminen tasapainottaa myös aluerakenteen kehitystä. Kuten Matti tuossa avauspuheenvuorossa toi esiin, niin tällä on myöskin merkittävä resilienssimerkitys yhteiskunnasta. Tuodaan samalla haastenäkökulma mukaan. Aktiivisesti toimia yritysten määrä aloittavia lopettavia osalta luo karua maisemaa. Siniset alueet ovat pakkasella negatiivisessa kehityksessä ja lämpimillä sävyillä merkityt alueet kasvussa. Kuplan koon kertoessa muutoksen vahvuuden. Suurten kaupunkiseutujen ulkopuolella on vähän keskittymiä, joissa yritysten aktiivisesti toimivien yritysten määrä on kasvussa. Pohjois-Pohjanmaalta erottuu Oulun seudun vahvan vedon lisäksi Nivala-Ylivieska-Sievi-alue myönteisenä kokonaisuutena. Kokonaisuutena yritysten ja väestön vähenevä määrä haastaa maaseudun resilienssiä. Tätä sitten näkökulma vientiin. Mikroyrityksillä on vahva viennin potentiaali. Meidän naapurimaista, Ruotsista ja Norjasta, jos tarkastellaan viennin tilannetta, meillä Suomessa isot yritykset vie vahvasti, mutta Ruotsissa ja Norjassa myös pienet yritykset vie, ja tässä meillä on kovasti kirittävää. Jos lähdetään tuosta valtiotason kartasta sitten tulemaan tuohon keskelle maakuntatason karttaan, niin nähdään, että alueelliset erot ovat vahvoja. Jos mennään tuonne ihan reunaan tuonne seutukuntatasolle, niin nähdään, että myös maakuntakokoiset alueet jakaantuu moniin pienempiin aluekokonaisuuksiin, ja sieltä sisältä löytyy huomattavia eroja. Ja nyt ensimmäistä kertaa voidaan tarkastella karttapohjaisesti myöskin pienten ja mikroyritysten palvelu- ja tavaravientiä karttapohjalla. Ja kun mennään kuntatason rakenteisiin, niin huomataan, että meillä on hyvin erityyppisiä rakenteita viennin osalta Suomessa. Suomessa on vahvoja mikrojen ja pienten yritysten vientialueita, eli meillä on siellä osoitettua kykyä, osaamista ja mahdollisuuksia. Samalla on hyvin ilmeisesti, että tyypillistä aluetta tästä kartalta ei löydy, eli alueellinen vaihtelu on suurta, mitä myös Olli toi omassa esityksessään esiin. Kartalla olevien vientilukujen merkitystä kuvaa se, että jos yritykset veisivät yhtä paljon kuin täällä Nivalassa keskimäärin viedään, eli noin 500 000 henkilöä kohden mikrojen ja pienten osalta, niin tällä keskiarvolla Suomen mikrot ja pienet veisivät jo 2,8 miljardia euroa, eli jos joka paikassa vietäisiin samalla tavalla. Pääkaupunkimme on myös mikro- ja pienten yritysten vahvaa vientialuetta, mutta nostaisin samalla, että jos väestöön suhteutettuna katsotaan vientipaikkakuntia mikro- ja pienten osalta, niin Iso-Kyrö, Hanko ja Pello menestyy vielä tätä paremmin. Onko kasvun tie sitten muualla Suomessa realistinen? Vaikea sanoa. Onko mahdollista? Miksi ei? Jos rakennamme taitavasti vahvuuksiemme varaa ja opimme toisiltamme. Kiitoksia Ossi tästä alustuksesta ja tulevaan tänne istumaan, niin jatketaan sitten paneelikeskustelun myötä lisää tuota. Ja nyt haluaisin kutsua meidän loputkin panelistimme lavalle, eli ensimmäisenä Juho Risku, joka toimii pääomasijoittajana Butterfly Venturesissa. Tervetuloa Juho. Olli Lehtonen, tutkimusjohtaja, apulaisprofessori Itä-Suomen yliopistosta. Tervetuloa Olli. Ja Mari Kokko, joka toimii toimitusjohtajana osuustoimintakeskus Pellervossa. Tervetuloa. Tuosta vielä testata, että mikit on auki, eli sieltä pitäisi löytää tuommoinen starttinappula. Kun sitä hetken aikaa painaa, niin saadaan myös ääni kuuluviin. Sieltä löytyy. Nui. Yes. Ja oikeastaan kun Ossi ja Olli, te olette jo vähän päässeet tuossa lämmittelemään omien puheenvuorojen myötä, niin mä kysyn ensimmäiset kysymykset Juholta ja Marilta. Jos aloitetaan Juho sinusta. Tosiaan olet pääomasijoittaja, toimit Butterfly Ventures-nimisessä pääomasijoitusrahoituksessa, niin kysyisin sulta, että millaisia ovat sinun mielestä startup-yritysten kasvualustat pohjoisesta ja periferisestä näkökulmasta katsottuna? Joo, jos nyt katsotaan tavallaan sitä, että mistä meidän deal flow tulee ja mistä meidän tavallaan ne sijoituskohteet tulee, niin tiedeyliopistot on tosi tärkeässä roolissa ja
tiedeyliopistojen niin kuin ympärillä kaikessa siitä, että okei, se ei ole ihan niin mustavalkoista, mutta pääosa, me tehdään kovaa teknologiaa, niin se ehkä osittain myöskin selittää sitä, että miksi aina sitten tiedeyliopistolla meillä on niin kuin suhteettoman suuri rooli, että olipa se sitten niin kuin Oulu, Tromssa tai joku muu. Ja onko teillä paljon yhteistyötä sitten myös yliopiston kanssa teidän rahaston näkökulmasta? Joo, kyllä me tehdään. Me ollaan niiden teknologia, tech transfer officeen kanssa aika paljon tekemisissä ja aika paljon tehdään myöskin sellaista niin kuin jalkatyötä, että ollaan auttamassa niitä tiedetutkijatiimejä aina sitten niin kuin, no meillä on esimerkiksi Science Venture Programmin ohjelma, jossa jonka pointtina on sitten auttaa ja opettaa, kouluttaa niitä tutkijatiimejä, jotka on sitten yritystä perustamassa. Eli siellä ollaan erittäin aktiivisia. No Mari, entäs sitten jos ajatellaan yksittäisiä pieniä yrityksiä ja osuuskuntatoimintaa, niin millaisia kilpailukykytekijöitä osuuskunnat voi olla pienille yrityksille? No kyllä jos me katsotaan sitä, että tällä hetkellä, niin kuin tuossa tuli hyvin esille, tämä pienten se verkostoitumisen ja yhteistyön tarve. Ja osuuskunnat, niin niiden lähtökohta on se, että se kokoo ihmisiä yhteen. On yhteinen ongelma, jota halutaan lähteä ratkaisemaan. Ja sitä kautta niin osuuskuntapohja toimii hyvänä tämmöisenä väylänä kokeilumahdollisuudenakin myös sille testata sitä omaa yritystä, yritysideaa ja tehdä yhdessä. Ja keskittyä niihin omiin vahvuuksiinkin myös. Ja sitten voidaan vaikka hallintoasioita, markkinointiasioita tehdä yhdessä ja keskittää niitä ja jokainen sitten pystyy omia vahvuuksiaan tuomaan esille. Onko ollut havaittavissa viime vuosina osuustoiminnan kasvamista trendinä? No ei ole oikeastaan ollut, että päinvastoin suunta on ollut toinen osuuskuntayritysten perustamisessa viimeisen 5-7 vuoden aikana. Et osuuskuntaa ei toimintamuotona tunneta sen hienoja piirteitä ja ominaisuuksia, mitä se voisi tarjota esimerkiksi. Jos ajatellaan aloittavia yrittäjiä, niin minkälaisen mahdollisuuden se tarjoaisi, niin sitä ei vielä tunneta. No niin, se on ehdottomasti semmoinen asia, jota täytyy nostattaa. No Olli, mainitsit tuossa omassa esityksessä paikkaperustaisen kehittämisen. Ja minua oikeastaan kiinnostaa se, kun datasta näkyy tämmöisiä erilaisia faktoreita, joita voidaan tunnistaa. Oli ne sitten paikkaan liittyvää tai esimerkiksi niin kuin Uudenmaan korkeat asumiskustannukset, mitkä mainitsit siellä. Niin me ollaan nähty isoja rakennemuutoksia viimeisen vuosikymmenen aikana. Niin miten sinun mielestä paikkaperustainen kehittäminen rakennemuutosalueilla voi auttaa tunnistamaan nimenomaan näitä yksittäisiä haasteita ja vahvuuksia? No, joo, no siis se paikkaperustaisen niin kuin kehittämisen lähtökohta ja se idea on oikeastaan siinä, että sekä kansallinen että paikallinen taso niin kuin tavallaan työskentelee yhdessä ja tässä niin kuin näiden meidän mallinnusten ja simulointien tarkoituksena on tuottaa nyt ministeriölle tietoa ja sitten, että he pystyvät keskustelemaan siitä niin kuin tavallaan kehittämistarpeesta aina sillä esimerkiksi jollain tietyllä ELY-keskusalueella. He menee sinne ELY-keskuksen alueen vieraalle ja siellä he keskustelevat paikallisesti, että mitä, niin kuin tavallaan, mitä se niin kuin näyttäytyy näiden laskentojen perusteella, mitä alueella pitäisi tehdä. Ja sitten toisaalta siinä on erittäin tärkeää myös, että saadaan sitä paikallista niin kuin tietopohjaa, kokemuspohjaa, että mikä se näkemys on. Ja sitten yhdessä tavallaan keskustellen, rakentaen lähdetään sitten etenemään kohti niin kuin sitä, että pystytään räätälöimään niitä toimenpiteitä aina jokaiselle alueelle niin kuin, sopivasti. Mutta se, mikä on, niin kuin, olisi aina erittäin tärkeä ja missä me ollaan nyt Suomessakin vähän herätty, on se, että kun me tehdään, tai me puhutaan paljon kokeilukulttuureista ja sitten meillä on näitä erilaisia politiikkatoimenpiteitä, niin se, että lähdettäisiin aina myös arvioimaan systemaattisesti, että onko ne vaikuttavia vai ei. Ja jos ne vaikuttaa, niin kuinka paljon ne vaikuttaa. Ja nämä kysymykset olisivat niin kuin ihan sellaisia niin kuin relevantteja, joiden varassa sit pystytään edelleen kehittämään sitä työtä, mitä niin kuin paikallistasolla tehdään. Et ehkä niin kuin, ei sellaista yleistä vastausta ole, mutta näiden tavallaan suuntaviivojen mukaan lähtisi etenemään. Oikein hyviä huomioita. Arvioitavuus, vaikuttavuus, että nähdään, mikä tuloksena oikeastaan tulee. Ossille vielä. Sinä alustuksessa sanoitkin, niin olet tutkinut laajasti yritysten alueellista kehityskuvaa, mutta onko tuosta tekemästäsi tutkimuksesta tullut joku semmoinen löytö, joka on hämmästyttänyt erityisesti sinua?
Joo, kollegoiden kanssa kun yhteistyössä data-analytiikkaa on lähdetty viemään eteenpäin, lähdetty tarkastelemaan mitä mikroyritysten ja sitten vievien yritysten varhaisen kasvuvaiheen yritysten, jotka on viennissä, niin mitä niiden tavallaan tämmöiseen maantieteeseen kuuluu, niin nostaa sen tämmöisen niin kuin alueellisen mosaikin näkökulma esille, mitä Ollikin toi tuossa omassa puheenvuorossa. Ensin on jotenkin todella hämmästyttävä, kuinka isoja alueelliset erot on, ja erityisesti se on vielä hämmästyttävää, kuinka jotkut alueet kasvaa niin kuin tällaisista infrastruktuuri- tai tällaisista niin kuin sijaintiolosuhdetekijöistä huolimatta. Eli tutkimuksellisesti totta kai, jos ajatellaan niin kuin kaupunkiseutujen mittakaavaituja, ja siellä yritykset on niin kuin kasvuympäristössä, mutta sitten monissa maaseutumaissa olosuhteissa löytyy myös kasvavia ja sitten vientiin ponnistavia yritysekosysteemeitä, niin tämä on jotenkin sellainen niin kuin hätkähdyttävää ja erittäin mielenkiintoista, ja vielä on selvittämättä monista teemoista, että miksi, mutta se, että näin on, niin se on jo todella mielenkiintoista. No ehkä me päästään nyt vastaamaan tuohon kysymykseen miksi, eli oikein hyvänä aasinsiltana toimi tuo sinun kommentti siihen, että miten kaupunkikeskittymien ja alueiden välillä on eroja. Nyt panelistit teille kaikille kysymys tästä. Tarvitaanko kaupunkikeskittymien ulkopuolella olevien alueiden menestykseen ja tulevaisuuden rakentamiseen samat vai eri tekijät kuin isoissa kaupungeissa? Ja miten ne voidaan luoda ja rakentaa erilaisille alueille? Haluatko Marja-Lotta? Jos mä lähden siitä, että me ollaan puhuttu paljon siitä yritysten ja yrittäjien työstä sen alueen elinvoiman kehittämiseen, niin sehän lähtee aina sitten siitä niin kuin yrittäjän intohimosta, halusta rakentaa uutta. Ja miten sitten se kulttuuri ja ilmapiiri luodaan sellaiseksi, että se rohkaisee ja kannustaa. Valtiovarainministeri puhuu paljon niin kuin ylätasolta sitä, että mitä ennustavuutta ja semmoista kannustavuutta, mutta sitä myös sitten, niin kun se ajatellaan paikallisesti ja alueellisesti, että mikä ruokkii sitä hyvinvointia, niin tietysti mikä innostaa ihmisiä, niin varmasti innostaa samat asiat kaupungissa kuin sitten kaupunkien ulkopuolella. Niin tätäkin pitää sitten niin kun miettiä, että mistä se lähtee. Se lähtee niistä ihmisistä, se uuden synnyttäminen. Niin, jos mä tätä tällaista niin kuin tavallaan, että mikä mosaikkia ehkä saattaa vähän selvittää. Tämä nyt on tietysti vain arvailua, kun mä en ole tutkimusta tehnyt, mutta vähän haen niin kuin tavallaan siitä, että miksi startup-genre ylipäätään, niin kuin, että miksi startupista voi tulla iso, miksi ne voi haastaa jättiläiset, niin mä luulen, että alueella on vähän samantyyppisiä juttuja, ja se iso syy siihen on, että startup-organisaationa on huomattavasti ketterämpi, ja lähtökohtaisesti niin kuin se yhteistyön laatu, merkitys on niin kuin tosi iso, niin kuin se tiimi, joka sen tekee, on aivan niin kuin jäätävän tärkeä juttu. Ja mä kuvittelisin, että mitä tuossa tuommoisessa mosaikissa, mikä sitten tällaisen niin kuin alueelle, niin kuin, että jos halutaan, että alueen taloudellinen kehitys niin kuin menee eteenpäin, niin paljon tärkeämpää kuin jotkut verohelpotukset tai joku tämmöinen niin kuin muu ulkoa ikään kuin asetettu juttu, niin on se, että kuinka laadukasta, kuinka hyvää se yhteistyö on, miten paljon ihmiset tavallaan puhaltaa yhteen hiileen ja aina ikään kuin tekee sellaisella niin kuin hyvällä otteella töitä yhdessä. Ja en mä oikein niin kuin keksi itse ainakaan, että mikä muu voisi vois olla niin kuin, sellainen niin kuin todella oikeasti, joka niin kuin tekee ison vaikutuksen siihen, että miten se alueen elinkeinoelämä menestyy. Ihmisten rohkaiseminen ja startup-yhteistyö, sisäisiä vientituotteita alueelle. Mutta Olli, mitä sinä kommentoit? No joo, me itse asiassa niin kuin, toi yhteistyö on tosi iso lähtökohta, ja siitä pitäisi olla niin kuin yhteisesti tunnustettu tavallaan niin kuin strategia siihen ja näkymä siihen, että mitä tulevaisuudelta haetaan. Ja nyt sattuneesta syystä Suomessa niin kuin väestö ikääntyy, ja nyt tarvitsisi kyllä aika monessa kunnassa miettiä se, että miten pystytään sopeutumaan tähän niin kuin väestörakenteen muutokseen niin, että sitten voitaisiin uudelleen kasvaa nykyistä pienempänä. Eli tavallaan, että miten luodaan nyt se tavallaan sopeutuminen siten, että me pystytään niin kuin tehokkaasti toimimaan samalla, kun niin kuin väestö vähenee, ja sitten samalla luodaan ne niin kuin tulevan kasvun edellytyksiä. Ja siinä olisi aika paljon mietittävää, ja varsinkin niin, että se kannattaisi ehkä ottaa niin kuin tavallaan realismi, Ja monesti meillä niin kuin se aluekehittämisen ja yleisestikin kunnissa, niin se strategiat on aika niin kuin, tavallaan semmoisia, niin kuin ne ei ole ehkä kiinni siinä tässä hetkessä. Ja sitten se, että kun me ollaan esimerkiksi analysoitu näitä kuntastrategioita, niin kyllä sieltä selkeästi niin kuin nousee esille ne
kunnat, jotka painottaa niin kuin osaamista, tutkimus- ja kehittämistoimintaa. Se näkyy jo kuntastrategioissa, että ne kunnat, jotka kasvaa, niin niissä löytyy niin kuin sanat innovaatio, tutkimus- ja kehittäminen, osaaminen, koulutus. Ja sitten taantuvissa taas sitten strategioissa puhutaan hyvin paljon taloudesta ja tämmöisestä niin kuin siitä, että miten, tai tavallaan puhutaan siitä, että ollaan niin kuin kiinni niissä ongelmissa, joita nyt kohdataan, eikä sitten osata katsoa sinne, että mitkä tulevaisuudessa, mitkä asiat loisi sitä kasvua. Eli tavallaan miten pystyttäisiin tulevaisuudessa uudelleen ehkä kasvamaan nykyistä pienempänä. Se on aika niin kuin, se olisi ihan hyvä lähtökohta aika monellekin kunnalle. Ehkä Helsinki, muutama isompi kaupunki, jossa muun muassa nettomaahanmuutto, sielläkin ikääntyminen tulee vaikuttaa, mutta siellä nettomaahanmuutto pitää sen väestön kasvun ehkä positiivisena. Eli kontekstuaalisuutta mukaan dataa ja tavoitteiden myötä. Ossi. Joo, tarttuu se, minkä Juho toi esiin, toi yliopistonäkökulma. Ja niin kuin omasta tutkijanäkökulmasta on tosi mielenkiintoista se, että monille alueille, kun menee ja lähtee tavoittelemaan yhteistyötä, niin joissakin alueissa on todella vireää se, ja tuodaan niitä omia näkökulmia, halutaan tavallaan sitä tutkimusyhteistyötä, yliopistoyhteistyötä, ja totta kai siltä halutaan vaikuttavuutta siltä työltä, mutta jotenkin tuntuu helpolta tavallaan lähteä tavoittelemaan tuommoista yhteistyötä myös sen pääkampuksen ulkopuolelta silloin, jos se kehittämisorientaatio on jo vähän niin kuin Helka toi tuossa omassa puheenvuorossa esiin, eli siellä on sekä osaamista, mutta sitten halua käyttää sitä. Ehkä toisen pointin nostaisin vielä koulutus ja opetus, eli kuitenkin korkeakouluverkko väistämättä on jollain tavalla väestöä keskittävä tekijä, kuinka paljon, niin se on hyvä kysymys, mutta sitten se, että miten pystytään tarjoamaan sinne yliopisto- ja ammattikorkeakoulukaupunkiseutujen ulkopuolelle ehkä niin kuin eli-ikäiseen oppimiseen kytkeytyvää opetusta ja myöskin sitten mahdollisuuksia siihen, että jos on väärällä alalla olevaa työvoimaa, mutta se osaamispohja siellä, niin miten se voidaan kohdentaa uusille alueelle, niin tämä voisi olla myös semmoinen, missä voitaisiin olla vielä entistä parempia. Jos minun sisäinen translitterointi toimi hyvin, niin yhteistyö oli se sana, joka toistui teidän puheessa kaikkein eniten juuri äsken. Puhuttiin tutkimusyhteistyöstä, koulutusyhteistyöstä, mutta mitäs muuta yhteistyötä alueiden toimijoiden kesken pitäisi teidän mielestä luoda ja kehittää vielä näiden lisäksi? Haluatko Mari kommentoida? Jos me lähdetään siitä, että paikallisesti tietysti tämä yhteistyö yritysten kesken, oppilaitosten kesken on todella tärkeää, että työllisyyspula on niin kuin osaava työvoiman pula on niin kuin kautta maan kaikilla toimialoilla tällä hetkellä niin kuin akuutti tilanne, vaikka niin kuin tuossa kohti taantumaa ollaan menossa, mutta että se on meillä ajankohtainen teema. Niin tietenkin siinä sen puolella täytyy tehdä niin kuin yhteistyötä, mutta sitten kun me lähdetään niin kuin alueellisesti miettimään, ja mikä on niin kuin, tavallaan niin kuin koko ajan rooli, onko se sitten niin kuin maakunnan liitto ja yliopistot ja korkeakoulut niin kuin yhdessä siellä alueella miettii, että mikä se oma vahvuus tekijää siellä alueella on, mihinkä halutaan satsata. Että jos meillä on niin kuin jaossa vaikka sitten niin kuin aluekehitysvaroja, niin kuinka ne tullaan niin kuin suuntaamaan? Et meidän pitäisi niin kuin käydä sitten niin kuin siihen tutkimus- ja innovaatiotoimintaan, kun on osoittaa sitäkin kautta resursseja, niin tehdä ne valinnat ja tehdä pitkäjänteisesti, elää ajassa, mutta pitää olla myös kyky katsoa sitten sinne eteenpäin. Eli sieltä ihan sitä triple helix-mallia voitaisiin hakea. Voinko Ollilta kysyä, että sanoit tuossa tuon realismi aikaisemmin ja nyt nostettiin esille, että oman alueen maakunnan tasolta ymmärretään, että mikä siellä on vahvuus, niin miten me sitä saadaan sitten tuotua, jos vähän liidetään pilvissä välillä niin sanotusti? No joo, tämä on itse asiassa yksi lempiteema, mutta en nyt käytä loppuaikaa tähän, mutta siis meillä on tavallaan tämän tiedon hyödyntämiseen liittyy aika isoja puutteita ja se, että meillä ei oikein hyvin osata niin kuin seurata asioita, ja se on, tämä on suoraa kritiikkiä, tämä ei ole ketään muuta kohtaa, vaan tämä on meitä tutkijoita kohtaan ehkä kritiikki, että me ollaan ehkä oltu vähän liikaa kuviteltu, että tilastokeskus tai joku muu tuottaa niitä tilastoja, meidän pitäisi itse alkaa enemmän tekemään, koska meillä on kuitenkin se kyky yhdistellä erilaisia tietoja ja tavallaan, tai tietolähteitä ja tuottaa niistä sitten synteesiä, ja tämmöinen niin kuin reaaliaikainen tilannekuvan seuranta puuttuu aika monestakin alueelta ja mun mielestä se olisi yksi semmoinen niin kuin tosi tärkeä, että pystyttäisiin seuraamaan, koska hyvin usein, jos mennään katsoa vaikka kuntiin päätöksentekoa tai jotain muuta, niin se perustuu mielikuviin ja semmoisiin asioihin, miltä musta tuntuu, eikä niinkään siihen, että mikä se vaikka se väestön kehitys on ollut kunnassa, tai kovin moni ei edes tiedosta sitä, että,
että Suomen aluerakennetta, niin ikääntyminen muokkaa tällä hetkellä enemmän kuin mikään nettomuuttoliike tai mikään muukaan tekijä. Ja ei me oikein niin kuin, me vähän niin kuin ajelehditaan siellä, me ei oikein tunneta niitä paikallisia ominaisuuksia, ei osata seurata. Ja sitten mielikuvia varassa vähän mennään. Ja tästä kyllä niin kuin syyllistäisin aika paljon tutkijoita ja meitä, että meidän pitäisi niin kuin tuottaa. Helka puhui hyvin tuosta niin kuin tangosta, että tarvitaan kaksi tekijää. Ja kyllä se näin on, ja siinä tutkijoiden täytyy tulla enemmän esille ja ottaa roolia ehkä niin kuin nykyistä enemmän. Se oli selkeä kehitysehdotus. Juho, mitä kommentteja sinulla on tämän keskustelun perusteella, kun olet kuullut? Tutkimusyhteistyötä, vieläkö jotain muuta kannattaisi vahvistaa nimenomaan yritysten näkökulmasta? No, mä taas palaan tavallaan tähän yhteistyöteemaan. Siis se on mun lempiaihe. Aina. Jo, mä tein niin kuin myöskin oman graduni aikanaan pääomasijoittajan perusteyrittäjän välisestä yhteistyösuhteesta ja siitä, mikä tekee siitä tuloksellista. Ja se oli nimenomaan laatu ja luottamus, mikä siinä on. Niin kuin tavallaan sen yksi tavallaan lopputulema, mikä sitä niin kuin tavallaan se yhteistyön laatu. Ja kyllä mä väitän, että siinäkin, että nyt jos puhutaan siitä, että okei, tieto ei leviä tavallaan niin kuin alueelle tai kuntiin tarpeeksi, niin en mä syytä yksistään kyllä niin kuin tutkijoita siitä. Tietoa on paljon, mutta sitten että jos ei sitä haluta kuunnella tai niin kuin oikeasti tulkita tai niin kuin käydä semmoista niin kuin hyvää keskustelua, niin eihän se johda mihinkään. Tässä mainittiin, että täällä on niin kuin sillä tavalla harvinainen tilanne, että aina on poikkeuksen vireää niin kuin viennillä mitattuna. Tuo. Ja mun veikkaus on, että täällä on ihan niin kuin vireää ja hyvää aina tuo kunnallispolitiikka myös, mikä ehkä sitten on osittain siinä ollut takana, että on saatu päätöksiä tehtyä ja on saatu tavallaan niin kuin pystytty toimimaan niin kuin sekä tiedon varassa että aina tekemään sitten niin kuin ketterästi päätöksiä, että jos ei sitä luottamusta ole, niin sitä tietoakaan ei sitten pystytä käyttämään, että se on musta niin kuin aika ytimessä. Palataan aika perusasioille luottamuksen rakentamiseen. Ossi. Joo, ihan lyhyesti kommentoin, että mikä meitä kiinnostaa ihan valtavan paljon on vienti ja nimenomaan varhaisen kasvuvaiheen vienti ja sitten toimintamallit ja yhteistyö, mitä siellä jäsentyy. Eli tuossa pystytään datasta huomioimaan, että meillä on tosi paljon alueellisia eroja, niin siellä syntyy myös alueen muodostumia. Eli jotahan siellä täytyy olla siinä paikallisessa ekosysteemissä. Ja sitten jos verrataan vielä tuonne Pohjois-Ruotsiin, Pohjois-Norjaan, niin siellä hyvinkin maaseutumaissa olosuhteissa pystytään luomaan tuommoiset niin varhaisen kasvuvaiheen pienten yritysten vientiolosuhteet ja siinä onnistutaan. Ja meillä on semmoinen seinähullu ajatus, että kyllä me pystytään sieltä niitä toimintamalleja tavallaan niin kuin jollain lailla kopioimaan ja myöskin tuomaan sitten meidän alueelle, missä niitä ehkä vielä tarvitaan. Ja vielä kehittämään entistä paremmaksi. Mari. No mä vielä tähän jatkaisin sitten, että se vienti ja se kansainvälistyminen sille yritykselle, niin tietysti sitten täytyy olla niin kuin siellä sitä osaamista ja niin kuin halua siinä yrityksessä ja resursseja sitä tehdä, mutta että sitten on näillä yrityspalveluilla, mitä on tarjolla, niin niillä on tosi iso keskeinen rooli siinä, että pystytäänkö niillä, niin kuin, kuinka se on järjestetty, organisoitu, onko se niin kuin pirstaleisesti, onko sitä, niin kuin, kun miettii yrittäjyyden polkua, että kun siellä on se aloittava yrittäjä, joka tarvitsee sitä yrityksen niin kuin perustamisneuvontaa, sitten on sitä, joka työllistää, kasvaa ja vie, niin tietääkö yrittäjä, mistä se saa esimerkiksi tällä alueella sellaista neuvontaa tai Pohjois-Pohjanmaalla. Tai miten sitten, kun mennään, että on niin kuin kansallisesti meillä Business Finland. Niin tämä on semmoinen viidakko yrityksille ja yrittäjille, että tämä on niin kuin myös tulppa siihen niin kuin kasvuun ja kansainvälistymiseen. Että siinä mielessä tämmöisiä ihan hyvin käytännönläheisiäkin asioita olisi ratkaistavana. Eli asiakaslähtöisyyttä myös palveluiden osalta. No, me ollaan oikeastaan vasta raapastu pintaa, että mitä kaikkea alueiden erinomaisuuteen voidaan niin kuin tuoda. Meillä on varsin lyhyt aika tälle paneelille varattu, joten tämä loppuaika voitaisiin käyttää ihan siihen, että kun tuossa Juho sanoi, että jopa arvataankin kohti tulevaisuutta, niin rakennetaan nyt sitä tulevaisuutta tässä livenä. Jos me ajatellaan näitä asioita, jotka te mainitsitte, yhteistyö, siellä oli palvelut, siellä oli sitten se henki, luottamus, näin edespäin, niin jos nostaisitte yhden asian omasta näkökulmasta, niin miten me luodaan tulevaisuudessa entistä parempia toimintamalleja ja sitä kautta tehokkaampaa aluepolitiikkaa? Mitä pitäisi tehdä ehdottomasti nyt tulevaisuutta varten? Haluaako, no, Juho aloitti sieltä mikkinä. Joo, mä oon monesti suupäänä, vaikka mistään mitään tiedä.
mun ehkä tässä, niin kun, että tässä oli tätä tiedolla johtamista ja sitten tavallaan niin tulosten seuraamista, niin mun ehkä se pointti tai mikä tulee mieleen, niin olisi se, että että ihan samalla tavalla kuin markkinataloudessa juttu on, että erilaisia asioita kokeillaan ja sitten osa niistä kuolee ja osa kehittyy, niin ihan samalla tavalla niin aina pitäisi olla niin kuin tämmöinen systeeminen lähestymistapa siihen, että aina niin kuin nämä aluekehitys niin kuin tavallaan kehittyy. Ja siinä mä niin kuin haluaisin korostaa sitä, että kollegat on puhunut tästä tiedolla johtamisesta, kokeillaan erilaisia juttuja, mutta ne pitäisi myöskin mitata, että mikä oikeasti toimii ja ne mikä ei toimi tai ei ole tehokasta, niin ei muuta kuin hautaa ja joku uusi juttu tilalle. Kokeilukulttuuri mitattavuudella. Olli, kommentoi vaan. No joo, siis just tämä, tavallaan osataan tehdä vaikutusarvioita ja pystytään niinku tavallaan todentamaan sitä niinku politiikkatoimenpiteiden vaikuttavuutta. Ja se mitä nyt esimerkiksi Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelmaa ollaan analysoitu, niin kyllä siellä se tavallaan, ja itse asiassa toinen kotkalainen Martti Pohjola on sanonut, että 95% talouskasvusta on ajatuksia ja innovaatioita, ja 5% on kiinteää pääomaa. Ja tämä ehkä, ei nyt tarkoita, että näin radikaali suhde, mutta esimerkiksi tässä kehittämisohjelmassa niin nämä koulutukseen ja tämmöiseen osaamisen vahvistamiseen liittyvät toimenpiteet on aivan aliresurssoituja suhteessa siihen, kuinka vaikuttavia ne olisi. Että ehkä enemmän se, että siunnataan sitä painopistettä sinne innovaatioihin, ajatuksiin, josta se oikeasti se talouskasvu tulee, eikä sitten ehkä niinkään sinne kiinteän pääomaan niihin koneisiin, laitteisiin, jotka ovat tärkeitä, mutta eivät välttämättä kuitenkaan niin kuin lopulta tuota sitä talouskasvua. Henkinen kasvu tuottaa myös sen talouskasvun loppujen lopuksi. Kyllä. Mari. Tämä on muuten hieno paneeli, kun meillä on aina vähän erilaisia näkökulmia lähestymisiä, niin hienosti koottu. Mulle tulee mieleen niin kuin ensimmäisenä niin kuin rahoitus. Ja se, että jos yritys haluaa kasvaa, kansainvälistyy, niin se tarvii myös niin kuin rahoitusta. Ja sitten on myös riskirahoitus. Että kaikki yritystoiminta niin ei aina onnistu. Kaikki ei mene kuin Strömsössä, niin täytyy olla myös niin kuin rohkeutta niin kuin siinä niin kuin rahoittajan roolissakin myös sitten miettiä, niin kuin, että kun tuetaan tätä kokeilua ja kulttuuria. Mutta sitten täällä on vilahtanut tämä resilienssikin tänään niin kuin monta kertaa sanana, niin sehän niin kuin kuuluu sitten vahvasti myös tähän niin kuin yritystoimintaan. Rahoitus ja resilienssi, kaksi kultaista R:ää. Ja Ossi. Voitan tiivistää hyvin lyhyen. Jotain, mitä mä haluaisin nähdä, olisi tavallaan tällaisten nimenomaan varhaisen kasvuvaiheen vientiin niissä menestyviä alueiden tavallaan tiedollinen benchmarkkaus. Kerrotaan kaverillekin siitä, mikä toimii. Ollaan kuitenkin Suomi Oy AB:ssä samassa veneessä siltä osin, niin se, että jaetaan tietoa, opitaan toisilta. Ja ehkä toinen, mistä käytiin meidän johtajan Matin kanssa hyvää keskustelua aamulla, älykkään erikoistumisen painopisteiden luominen. Se, että keskitetään riittävästi, mutta se, että ei keskitytä liikaa, ja ehkä se vielä, jos kytketään tuohon paikkaperustaiseen kehittämiseen, että kyetään tekemään strategisia valintoja riittävän tarkasti, riittävän pienillä alueilla, että pystytään luomaan hyviä painopisteitä, mutta sitten se, että ei lasketa tavallaan kaikkea yhden jalan varaa, jossa sitten pettääkin, ja sitten se resilienssi häipyy sieltä pohjalta. Eli ei laiteta niin sanotusti kaikkia munia samaan koriin? Ei. Panelistit, kuten sanoin, niin teidän kanssanne olisi voinut jatkaa tätä keskustelua vielä seuraavat pari tuntiakin, mutta valitettavasti meillä alkaa yhteinen aika päättymään. Kiitoksia näistä näkökulmista, jotka lähti niin luottamuksen, hyvän asenteen rakentamisesta, aina tiedolla johtamisen, dataan, kaikista kovimpaan ytimeen ja sen tuomiseen mukaan aluepolitiikka ja päätöksenteko. Näitä vinkkejä kannattaa laittaa sinne sosiaalisen mediaan, muistaa itsellä myös, niin varmasti tulevaisuus meilläkin on entistä parempi. Juho Risku, Olli Lehtonen, Mari Kokko, Ossi Kotavara. Kiitoksia paljon tästä paneelista ja asiantuntemuksenne jaosta. Ja paneelin jälkeen me jatkamme seminaariohjelmaa. Seuraavaksi Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutin johtaja Matti Muhos tulee meille kertomaan, kenelle tänä vuonna myönnetään Kerttu Saalasti-palkinto. Matti Muhos, ole hyvä. Kuten avauspuheenvuorossa luvattiin, jaamme tänään Kerttu Saalasti-palkinnon, jonka kautta haluamme nostaa esille merkittäviä mikroyrittäjyyttä tai yrittävää kulttuuria edistäviä tutkimuksen, koulutuksen tai yhteiskunnallisen vaikuttamisen saavutuksia ja niiden taustalla olevia henkilöitä. Palkinto jaetaan vuosittain ja toivomme sen kannustavan mahdollisimman monia mikroyrittäjyyttä ja yrittävää kulttuuria edistäviin tekoihin.
Palkinnon saajan valinnassa on otettu huomioon teon valtakunnallinen merkittävyys, uutuusarvo, saavutetut tulokset ja vaikuttavuus. Palkinnon saajana voi olla yksityinen henkilö tai henkilöt, ja palkinnon saajaa on voinut ehdottaa yksityinen henkilö tai organisaatio. Palkintona jaetaan taiteilija Kalervo Kallion tekemä marjanpoimija reliefi sekä 5000 euron rahapalkinto. Ehdotusten jättöaika oli keväällä 1.–30.4.2022. Kerttu Saalasti -palkinto on siis Kerttu Saalasti -säätiön ja Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutin yhdessä myöntämä palkinto. Ja palkinnon myönnössä korostetaan tätä mikroyrittäjyyttä ja yrittävää kulttuuria edistävää konkreettista saavutusta. Vuonna 2022 palkinto kohdentuu saavutukseen tutkimuksen saralla. Palkinnon saa vuonna 2022 professori Ulla Hytti Turun yliopistosta. Professori Ulla Hytti on yrittäjyyden professori ja oppiaineen vastuuhenkilö Turun yliopiston johtamisen ja yrittäjyyden laitoksella. Hytti on aiemmin toiminut muun muassa yrittäjyyden tutkimusjohtajana ja Porin yliopistokeskuksen yrittäjyysprofessorina. Yrittäjyyden professori Ulla Hytin keskeisiä osaamisalueita ovat yrittäjäidentiteetti, yrittäjyyskasvatus, narratiivinen tutkimus ja laadullinen tutkimus. Hytin tutkimusfokus kohdistuu yrittäjyyteen erityisesti yksilön näkökulmasta. Professori Ulla Hytti on työskennellyt yrittäjyyden tutkimuksen parissa vuodesta 1996. Vuodesta 2021 alkaen professori Ulla Hytti nimitettiin eurooppalaisen yrittäjyystutkijajärjestön European Council for Small Business -presidentiksi. Palkinnon perusteluissa todetaan seuraavaa. Professori Ulla Hytti on korkeatasoisena yrittäjyystutkijana edistänyt esimerkillisesti mikroyrittäjyyttä ja yrittävää kulttuuria erityisesti yrittäjyyskasvatuksen osaamisalueella sekä alueellisesti, kansallisesti että kansainvälisesti. Pyytäisin Kerttu Saalasti -säätiön hallituksen puheenjohtajaa Päivi Karikumpua tänne eteen ojentamaan palkintoa, ja Eija Korjonen, tuotko palkinnon tänne. Ja seuraavaksi pyytäisin professori Ulla Hyttiä vastaanottamaan tämän palkinnon. Ja professori Hytti, ole hyvä. Lämpimät kiitokset tästä kunnianosoituksesta. Kun sain kesällä soiton, niin olin ensinnäkin erittäin yllättynyt ja toiseksi todella otettu tästä palkinnosta. Vaikka tämä myönnettiin nyt minulle ikään kuin henkilönä, niin mä kuitenkin henkisesti otan tämän niin kuin kiitoksena myöskin meidän Turun yliopiston kauppakorkeakoulun yrittäjyystutkimukselle ja koko sille ryhmälle, jossa niin kuin tätä yrittäjyyttä on edistetty noin 30 vuoden ajan. Oma urani siellä tosiaan alkoi 8. tammikuuta 1996, kun minut palkattiin tutkimusapulaiseksi silloisen Keran nykyinen Finvera perustamislainan arviointi tutkimukseen tekemään puhelinhaastatteluja näille perustamislainaa saaneille yrittäjille. Ja silloin soitin noin 100 yrittäjälle ja kyselin, mitä kokemuksia tästä perustamislainasta oli. Ja kokemukset oli pääosin myönteisiä, että se koettiin tärkeäksi ja hyväksi instrumentiksi siihen rahoituksen saralla. No, sittemmin olen tosiaan ollut todella monissa tutkimushankkeissa mukana niin eri ministeriöille, Finveralle, Business Finlandille, Euroopan komission rahoittamissa ja kuten tässä mainittiin, niin omia keskeisiä tutkimusalueita on tämä yrittäjyskasvatuksen edistäminen ja yrittäjäidentiteetin rakentuminen, miten henkilö
niin kuin näkee itsensä yrittäjänä ja kehittyy siitä näkökulmasta. Meillä tosiaan muun muassa parhaillaan on käynnissä erilaisia tutkimushankkeita valtioneuvoston kanslialle. Ihan loppusuoralla on tutkimushanke, jossa tarkastellaan yritysten perustamisastetta Suomessa, ja kyselin tutkijoilta, että no, minkä viestin haluatte tänne kertoa nyt tästä ihan kohta valmistuvasta tutkimuksesta. Ja siinä tosiaan niin kuin havaitaan, että yritysten perustamisaste on Suomessa matalampi kuin esimerkiksi jossain verrokkimaissa vieläkin. Ja yrittäjyys, esimerkiksi naisten yrittäjyys, korkeakoulutettujen yrittäjyys, nuorten yrittäjyys, ikään kuin laahaa perässä sitten näitä muita verrokkimaita verrattuna. Se, mikä on hyvä uutinen niin kuin tavallaan niin poliitikoille kuin sitten kaupungin edustajille, on se, että Suomessahan niin kuin tämä yrittäjyyden edellytykset on ihan priimaa, ihan maailmanluokkaa. Eli jos mietitään tukitoimia, jos mietitään rahoituksen saatavuutta, niin tavallaan siellä ei tarvita enää ikään kuin uusia instrumentteja. Mutta ehkä ne asiat, mitä tässä paneelissakin tuli esiin, että siihen yrittäjyyskulttuuriin täytyy vielä pystyä vaikuttamaan. Ja ehkä just nämä yhteistyön mallit ja yhdessä tekeminen sitten sitä tukee. Eli sitä kautta totean, että tavallaan olemme niin kuin tehneet hyvää työtä Suomessa, maakunnissa, kaupungeissa yrittäjyyden edistämiseksi, mutta vielä meillä on tehtävää, jos miettii esimerkiksi Kerttu Saalasti -instituuttia ja meitä siellä Turussa ja tämmöiseen niin kuin koulutukselliseen verkostojen rakentamiseen, näiden yhteistyön rakentamiseen, jotta tavallaan tämä niin kuin kulttuuripuoleen saadaan muutosta, miten siitä yrittäjyydestä tulee niin kuin ikään kuin luonteva vaihtoehto, miten se voi olla, niin kuin ei ehkä lopun elämän vaihtoehto, vaan voidaan tehdä tämmöisiä kokeiluja yrittäjyyteen, voi olla sivutoimista yrittäjyyttä ja tavallaan siihen ehkä sitten voidaan me yliopistoina ja korkeakouluina ja oppilaitoksina ja toimijoina sitten tarttua. Mutta vielä kerran lämpimät kiitokset. Olen erittäin iloinen ja otettu tästä palkinnosta. Vielä kerran onnittelut professori Ulla Hytti Kerttu Saalasti -palkinnosta. Ja seuraavaksi myös aiemmin puheenvuorossa mainittu tuleva mikroyrittäjyyden professuuri on nyt aiheena. Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituuttiin yhdessä Oulun yliopiston kauppakorkeakoulun kanssa perustetaan mikroyrittäjyyden professuuri, ja se on saanut 3 merkittävää lahjoitusta. Pyytäisinkin professori Matti Muhoksen tänne lavalle jälleen esittelemään lahjoitusten antajat. Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutti on käynnistämässä Suomen ensimmäistä mikroyrittäjyyden professuuria. Käynnistimme lahjoituskampanjan keväällä 2022. Tämä professuuri toteutetaan yhteistyössä Oulun yliopiston kauppakorkeakoulun kanssa. Toteutuessaan instituuttiin sijoittuva mikroyrittäjyyden lahjoitusprofessuuri tukee mikroyritysten monipuolistumista ja kilpailukykyä ja korkeakoulutasoista tutkimus- ja koulutustoimintaa, joka kohdistuu tähän aihealueeseen. Mikroyritykset ovat potentiaalinsa kautta yrityskentän uusiutumisen ja kestävän kasvun kannalta aivan keskeinen yritysryhmä. Korkeatasoisella tutkimuksella tuodaan luotettavaa tietoa mikroyrityksistä median sekä päättäjien ja yritysrajapinnan toimijoiden keskuuteen. Tämä professuuri vakiinnuttaa omalta osaltaan vuonna 2021 käynnistynyttä mikroyrittäjyyden valtakunnallista tehtävää pysyväksi osaksi Oulun yliopiston toimintaa. Uuden professuurin kokonaisbudjetti 5 vuoden aikajaksolle on 600 000 euroa. Hanke toteutuu kokonaisrahoituksen varmistuttua, ja lahjoitusprofessuurin 5-vuotiskauden jälkeen Oulun yliopisto vastaa tehtävän aiheuttamista kustannuksista perusbudjetoinnin kautta, kuten yhteistyösuhteiden rehtori tuossa päivän aluksi totesi.
Tänään julkaisemme kolme merkittävää lahjoituskampanjaa kohdennettua lahjoitusta. Nämä ovat erittäin merkittäviä panoksia Suomen ensimmäisen mikroyrittäjän professuurin toteuttamiseksi Oulun yliopistossa ja erityisesti Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutissa. Ensimmäisenä julkistamme Jokipohjanmaan, Alavieskan ja Suomenselän osuuspankkien 50 000 euron yhteislahjoituksen. Oulun yliopiston yhteistyösuhteiden rehtori Arto Maaninen tulee ottamaan vastaan lahjoituksen. Ja pankinjohtajat Markku Niskala, Antero Alahautala ja Mika Korkiaho tulevat antamaan lahjoituksen. Seuraavaksi toimitusjohtaja Markku Niskala Jokipohjanmaan osuuspankista kertoo lahjoituksen perusteista. Arvoisat Oulun yliopiston ja Kerttu Saalasti -instituutin edustajat, OP-ryhmä ja osuuspankit ovat tänä vuonna lahjoittaneet 10 eri yliopistolle varoja taloustieteen opetuksen edistämiseksi. Ja me alueelliset ja paikalliset osuuspankit mietimme myös mahdollisuuksia, mihin lahjoittaisimme, ja olimme yhtä mieltä siitä, että Oulun yliopisto on se meidän lähellä oleva yliopisto. Me haluamme kohdistaa tämän lahjoituksen Oulun yliopistoon ja erityisesti tähän Kerttu Saalasti -instituuttiin, jonka kotipaikka on Nivala, ja myös tämä minun edustama pankki, Jokipohjanmaan osuuspankki, toimii täällä Nivalassa. Alavieska ja Suomenselän osuuspankki ovat mukana tässä lahjoituksessa merkittävällä osalla. Oulun yliopiston perustaja Kerttu Saalasti tosiaan Nivalasta kotoisin. Se oli yksi peruste tässä, miksi halusimme olla mukana juuri tässä lahjoituksessa. Ja sitten toisaalta tuo mikroyritykset, ne ovat paikallisia ja alueellisia yrityksiä. 94% Suomen yrityskentästä on mikroyrityksiä. Kuten kuulimme, niin työllistävät merkittävän osan, 25% Suomen yritysten työvoimasta. Ja kuten mekin pankit toimimme tässä paikallisesti ja alueellisesti, niin tämä sopii meille erittäin hyvin. Toivotamme menestystä tähän varainkeruuseen ja kannustamme muitakin yrityksiä tulemaan mukaan lahjoittamaan. Ja odotamme mielenkiinnolla tämän professuurin alkamista vuonna 2023 ja millaisia tuloksia ja koulutusta tämä professuuri mahdollistaa ja tuo mukana. Kiitoksia. Seuraavaksi julkistamme Nivalan kaupungin 50 000 euron lahjoituksen. Nivalan kaupunginjohtaja Päivi Karikumpu ja kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Jarmo Vuoltajaho tulevat antamaan lahjoituksen. Kaupunginjohtaja Päivi Karikumpu tulee kertomaan tarkemmin lahjoituksen perusteista. Nivalan kaupungin puolesta voimme olla erittäin ylpeitä siitä, että Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutti on saanut tämän valtakunnallisen mikroyrittäjyyden tehtävän. Ja Nivalan kaupungilla on erittäin merkityksellistä osallistua Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutin mikroyrittäjyyden professuurin tukemiseen. Sillä, kuten äskeisessä puheenvuorossa todettiin, valtaosa suomalaisista yrityksistä on mikroyrityksiä. On tärkeää, että tieteellisen tutkimustiedon avulla voimme alueellisesti ja valtakunnallisesti tehdä oikeanlaisia toimenpiteitä yrittäjyyden edellytysten ja kasvun tukemiseksi. Nivalan kaupunginhallitus yksimielisesti totesi, että haluamme olla tässä työssä mukana.
Tässä työssä voimme olla mukana tukemalla mikroyrittäjyyden professuuria. Lahjoitus mikroyrittäjyyden professuuriin edistää koko Pohjoismaata, sen eteläosaa, sen lähialueiden mikroyritysten monipuolistumista ja kilpailukykyä sekä tukee korkeatasoista tutkimus- ja koulutustoimintaa alueella. Lisäksi meillä on lupa julkistaa tänään Raahen kaupungin 25 000 euron lahjoitus lahjoitusprofessuurikampanjaa. Kiitämme lämpimästi tästä lahjoituksesta. Haluan kiittää lämpimästi kaikkia lahjoittajia osallistumisesta Suomen ensimmäisen mikroyrittäjän professuurin perustamiseen tähtäävään varainhankintakampanjaan. Kampanja on edennyt suunnitelmallisesti ja onkin hienoa todeta, että kampanja on saavuttamassa minimitavoitteensa sille asetetussa aikataulussa ja julkistamme tiedot muista lahjoittajista myöhemmissä vaiheissa. Lämpimät kiitos. Kiitoksia Matti ja Arto ja kiitoksia vielä kerran kaikista noista upeista lahjoituksista. Nyt, hyvät vieraat, olemme tulleet vähitellen seminaarimme päätökseen. Kerttu Saalasti-säätiön hallituksen puheenjohtajalla Nivalan kaupunginjohtaja Päivi Karikummulla on meillä vielä kerrottavana loppusanat. Tervetuloa Päivi Karikummulla. Kiitoksia. Arvoisa seminaariyleisö, lämmin kiitos osallistumistanne seminaariin. Tänään olemme kuulleet merkityksellisiä puheenvuoroja alueellisesta erinomaisuudesta, alueellisen erinomaisuuden ja kilpailukyvyn edistämiseksi tehtävästä tutkimusyhteistyöstä elinkeinoelämän, yritysten ja kansalaisten kanssa. Kerttu Saalasti-säätiön ja alueemme edustajina voimme olla erittäin tyytyväisiä Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutin tekemästä työstä ja työn tieteellisistä ja alueellisista vaikutuksista. Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutin toiminta on parinkymmenen vuoden aikana kasvanut alueellamme varsin pienestä toimijasta vaikuttavaksi ja merkitykselliseksi toimijaksi, mutta myös kuntakentän ja alueemme sekä alueemme yritysten keskeiseksi yhteistyökumppaniksi. Instituutti toteuttaa alueellisesti, kansallisesti ja kansainvälisesti vaikuttavaa tutkimus-, kehitys- ja koulutushankkeita laajan yhteistyöverkoston avulla. On tärkeää, että tutkimukseen perustuvan tiedon avulla myös voidaan tehdä toimenpiteitä uusien liiketoimintamahdollisuuksien ja yrittäjyyden edistämiseksi. Omalla verkostollaan instituutti tuo kansainväliset verkostot ja yhteistyökumppanit lähelle alueemme toimintaa. Tutkimustoimintaa tapahtuu myös omalla alueellamme ja näin myös Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutti näkyy vahvasti alueemme toiminnassa. Alueellisella vaikuttavuudella on merkitystä ja uskon, että se auttaa myös alueemme kilpailukyvyn kehittymisessä. Omalta osaltani vielä kerran onnittelen myös Kerttu Saalasti-palkinnon saajaa mikroyrittäjyyttä tai yrittävää kulttuuria edistävästä tutkimuksesta, koulutuksesta ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen saavutuksesta. Kerttu Saalasti-seminaari kunnioittaa Kerttu Saalastin elämäntyötä. Se tekee näkyväksi alueillamme ja laajemminkin toteutettavaa tutkimusta ja koulutusta sekä sen merkitystä kilpailukyvyn kehittymiselle. Lämmin kiitos osallistumisestanne seminaariin. Kiitoksia. Kiitoksia kaupunginjohtaja Päivi Karikumpu. Näillä sanoilla 22. Kerttu Saalasti-seminaari on juuri nyt päättymässä. Nyt on aika jatkaa keskustelua virvokkeiden ja verkostoitumisen ääressä. Oikein hyvää syksyä teille kaikille. Kiitoksia osallistumisesta ja menestystä ja onnea kaikessa, mitä teette. Kiitoksia.